Hyvää huomenta kaikille ja tervetuloa syrjäytymisen ehkäisemisen mestarikurssi toiseen osioon. Eli todella hienoa nähdä, että teitä on täällä paikalla näin paljon ja sitten myös webcastin päässä on varmaan loput osallistujista. Meillä on tänään, jatkamme tätä syrjäytymisen ehkäisemisen näkökulmaa nuoruuteen ja kouluikäisiin. Ja viimeksihän me aloitimme täältä varhaislapsuudesta ja jatkamme ihmisen elämänkaaren mukaisesti. Ja haluamme kiittää tässä vaiheessa jo saamastamme palautteesta. Eli Twitterin kautta voi tosiaan laittaa palautetta näistä näkökulmista. Ja sen haluaisimme korostaa, että tässähän ei tule katettua nyt STN-tutkimuksissa kaikki näkökulmat syrjäytymisestä. Eli toki tietoa riittää vielä tämän kurssin jälkeenkin. Haluaisin ennakkomainostaa, että meillä on alkamassa 24.5. STN-ohjelmien yhteistyön maahanmuuttajatutkimusta koskeva tämmöinen vastaavan tyyppinen seminaarisarja. Eli siellä pureudutaan todella syvällisesti siihen. Ja minä siis olen Eveliina Saari, ohjelmajohtaja, osaavat työntekijät, menestyvät työmarkkinat ja terveys, hyvinvointi ja elämäntavat ohjelmissa. Ja Olli Kangas on tuolla toinen isäntä, ohjelmajohtaja, tasa-arvoinen yhteiskunta ja ohjelmassa. Ja olemme yhteistyössä tätä rakentaneet molempien ohjelmien tutkijoita täällä paikalla. Pidemmittä puheitta, tänään on tulossa hienot kuusi tutkimusnäkökulmaa ja luovutan puheenvuoron meidän moderaattorille. Ja antoisaa aamupäivää. Huomenta kaikki ja oikein lämpimästi tervetuloa myös minun puolestani. Mä oon siis Liisa Meijov Kaskas Media -nimisestä tiedeviestintäyrityksestä ja täällä moderoimassa, juontamassa tämän mestarikurssin. Mikä ihmeen syrjäytymisen mestarikurssi? Tämä neljän seminaarin sarja on sen takia meidän suussa mestarikurssi, että kun te osallistutte kaikille näille seminaarikerroille, teillä on hallussanne se kaikkein tuorein tutkimustieto, jota tämän aihepiirin ympärillä on Suomessa saatavilla. Ja kuten Eveliina äsken tuossa sanoi, niin viime kerralla käsiteltiin syrjäytymisen ehkäisemistä varhaislapsuudessa. Tänään on kyseessä sitten nuoruus ja koulutus, hirveän tärkeitä viime aikoina puhuttaneita aiheita. Mahtavaa päästä keskustelemaan asiasta teidän kanssanne ja saada nämä mahtavat meidän 7 puhujaa kaikki lavalle. Pikaisesti käytännön asioista. Tervetuloa myös kotona lähetystä seuraavat. Tämä seminaari siis ja koko seminaarisarja striimataan livenä netissä. Ja pyytäisinkin vielä meidän puhujia, jos kipuatte tuon puhujapönttöön, niin kohdistamaan puheensa mikkiin oikein tarkasti, vaikka olisikin kuuluva ääni, niin kotikatsomoihin se ei ilman mikkiä välity. Ja näitä seminaareja on siis tosiaan 4. Ne on aina tiistaisin täällä Kelassa ja yleensä ne on aamulla 9-11, mutta meidän viimeinen seminaari, joka on heti pääsiäisen jälkeisenä tiistaina, niin se on poikkeuksellisesti sit iltapäivällä kello 14-16, niin siellä sit käsitellään syrjäytymisen ehkäisemistä kolmannessa iässä eli vanhuudessa eläkkeellä. Sitten kun tuutte sinne, niin tulkaa vasta iltapäivällä paikalle. Ensi viikolla ollaan vielä täällä aamiaistilaisuuden merkeissä. Hienoa. Kuten Eveliina mainitsikin, meillä on Twitter käytössä, hashtag syrjäytyminen. Striimiä katsovat voivat sitä kautta lähettää kysymyksiä ja kommentteja. Ja ideana on siis se, että kukin tutkija tulee tänne eteen esittämään aika lyhyen yhteenvedon viimeisestä tutkimuksestaan. Ja sitten meillä on varattu aikaa keskustelulle. Ja se keskustelu on täällä se kaikkein tärkein anti.
teitä ilmoittautuneet osallistujia on niin monesta niin kiinnostavasta organisaatiosta eri puolilta yhteiskuntaa, että tämä on aika mahtava harvinainen tilaisuus saada teidät kaikki juttelemaan näistä tärkeistä asioista, ristiin pölyttämään. Mä toivon myös, että meidän esiintyjät kommentoivat ja kysyvät myös toisiltaan. Ja vielä sen verran käytännön asia, että tänään on myös julkaistu tämän seminaarin painettu infopaketti, jossa on kaikki tiedot meidän tämän kerran puhujista, heidän aiheestaan, heidän pääpointeistaan. Ja napatkaa ihmeessä se mukaan, koska sieltä saa sitten tarkistettua, että keltä kannattaakaan kysyä lisää, kun tämä aihe ja nimenomaan syrjäytymisen ehkäiseminen koulutuksessa ja nuoruudessa kiinnostaa. Tuolla on jaossa myös viime kerran painettua infopakettia, se on se sellainen sininen. Ja kannattaa napata se mukaan, vaikka olisikin ottanut jo viime kerralla, koska siihen on lisätty takasivulle vielä semmoinen kiteytys siitä kaikesta keskustelusta, mitä sitten viime kerralla täällä käytiin. Eli kerätkää koko sarja, kun teillä on 4 tällaista, niin teillä on syrjäytymisen ehkäisemisen mestarikurssin materiaalit. Ja ne julkaistaan myös kaikki netissä tasa-arvo-stn.fi. Sieltä löytyy sähköisesti sit kaikki tämän seminaarisarjan materiaalit. Mutta pidemmittä puheitta aloitetaan meidän tämänkertaiset esitykset. Syrjäytyminen ja huono-osaisuus periytyvät. Ja tämä ongelmien ylisukupolvinen luonne on tosi vakava ongelma. Ja siitä meille saapuu kertomaan lisää Johanna Kallio, erikoistutkija Turun yliopistosta. Hän on osa TITA-konsortiota, jossa tutkitaan tuloeroja ja muun muassa varallisuuden jakautumista tasa-arvon näkökulmasta. Tervetuloa Johanna. Annetaan aplodit. Rohkeasti ensimmäinen. Hyvää huomenta minunkin puolestani. Perinteisesti on ajateltu, että huono-osaisuuden ylisukupolvisuus olisi Pohjoismaissa vähäistä, koska meillä on täällä laaja hyvinvointivaltio, ilmainen koulutus, universaali ja korkeatasoinen päivähoito sekä varhaiskasvatus ja suhteellisen pienet tuloerot. Väitän kuitenkin omaani ja kollegoideni tutkimukseen pohjaten, että huono-osaisuudella on taipumus periytyä Suomessa. Huono-osaisten perheiden lapsilla on suurempi riski kohdata aikuisina huono-osaisuutta kuin muilla. Tällainen ylisukupolvinen yhteys on havaittu monella tekijällä, joita ovat esimerkiksi matala koulutus, toimeentulotuen asiakkuus, köyhyys, työttömyys sekä näiden kasautuva luonne. Tutkimuksissa on havaittu myös, että nämä huono-osaisuuden eri osa-alueet periytyvät ristikkäin. Esimerkiksi vanhempien toimeentulotuen asiakkuus lisää lapsen riskiä jäädä ilman toisen asteen tutkintoa tai kokea työttömyyttä aikuisuudessa. Erityisesti vanhempien pitkittynyt huono-osaisuus on huolestuttava ylisukupolvisesta näkökulmasta. Tutkimukseni mukaan erityisesti vanhempien pitkittynyt toimeentulotuen asiakkuus periytyy voimakkaasti sekä ennustaa myös lapsen koulupudokkuutta. Mekanismi
taustalla ei ole täysin ymmärretty. On selvää, että geenit selittävät vain pienen osan periytymisestä. Ympäristötekijöillä sen sijaan on erityisen suuri rooli. Merkitystä on siis sillä, millaiseen perheeseen, sukuun tai asuinalueeseen lapsi syntyy. Näitä polkuja vanhempien huono-osaisuudesta lasten huono-osaisuuteen ovat esimerkiksi koulutuksellinen epäonnistuminen, eli koulupudokkuus tai poikkeava käyttäytyminen, jolla tarkoitetaan tässä rikollisuutta, päihteiden käyttöä, aikaista kotoa muuttamista ja hyvin varhain vanhemmaksi tuloa. Miksi huono-osaisuus periytyy? Kuten jo aikaisemmin mainitsin, mekanismi taustalla ei ole täysin ymmärretty. Tarvitsemme lisää tutkimusta. On kuitenkin viitteitä siitä, että lapset oppivat vanhemmiltaan tiettyjä arvoja, asenteita ja toimintamalleja. On myös ehdotettu, että tietynlainen stigmaan tottuminen on mahdollista perheissä, joissa eletään viimesijaisen sosiaaliturvan varassa. Toisaalta kyse on siitä, että vanhemmilla on vähän elintärkeitä resursseja turvata lapsen tulevaisuus. Tässä tarkoitan sosiaalisia, taloudellisia ja kulttuurisia resursseja. On myös mainittu, että köyhyys ja jatkuva niukkuus aiheuttaa vanhemmissa stressiä, toivottomuutta, näköalottomuutta sekä heikkoa itsetuntoa. Jos vanhempien aika ja energia päivästä päivään kuluu selviytymiseen, voidaan ajatella, että heidän roolinsa lapsien tukemisessa voi jäädä vähäisemmälle kuin heidän keskuudessa, joilla resursseja on runsaasti. Muutamia ratkaisuehdotuksia. Ensinnäkin lähtisin liikenteeseen huono-osaisuuden ja erityisesti köyhyyden syiden poistamiseen. Tarvitaan tuloerojen tasaamista ja huono-osaisuuden vähentämistä sekä ehkäisemistä. Kyse on sosiaalisten, taloudellisten ja kulttuuristen resurssien tasaamisesta. Tarvitaan myös lapsiperheiden toimeentulotuen asiakkuuden vähentämistä sekä ehkäisemistä huolehtimilla ensisijaisen sosiaaliturvan tasosta. Tämä on erityisen tärkeää, koska toimeentulotuen asiakkuudella on todettu olevan passivoivia vaikutuksia ja se on todettu olevan eriytymisen periytyvää. Kolmanneksi ehdotan kaikille toisen asteen tutkintoa. Erityisesti näen tärkeänä tutkimuksen suorittamisesta tulisi oikeasti maksutonta. Esimerkiksi oppimateriaalit, kuten kirjat, maksavat lukiolaisille paljon, samoin erilaiset oppimismateriaalit ammattikouluissa ovat kalliita. Tarvitaan myös positiivisia roolimalleja ja lapsia tukevaa kohtaamista. Tarvitaan motivoivaa, kannustavaa ja rohkaisevaa kohtaamista. Tässä erityisen tärkeässä asemassa ovat opettajat, opinto-ohjaajat, koulukuraattorit, psykologit ja sosiaalityöntekijät. Tulisi turvata heidän resurssinsa toimia ja tehdä työtään kunnolla. Painotan myös laadukkaan ja
universaarin varhaiskasvatuksen tärkeää roolia. Huono-osaisten perheiden lapset hyötyvät siitä eniten, koska se tasaa mahdollisuuksien tasa-arvoa. Tulee ymmärtää, että laadukas ja universaari varhaiskasvatus lisää mahdollisuuksien tasa-arvoa tasaamalla eri asemista tulevien lasten valmiuksia pärjätä koulussa. Kiitos. Kiitos kovasti, Johanna. Kysymyksiä Johannalle. Jos ihan heti tästä ei nouse, niin minä aloitan, koska päivän teemana on nimenomaan myös nuoruus ja koulutus, niin tietenkin tämä toisen asteen tutkinto oikeasti kaikille tulee varmaan puhuttamaan tänään useampaakin esiintyjää. Mitä muuta sä ajattelet noin niin kuin tutkinnon maksuttomuuden lisäksi, että oikeasti ne materiaalit olisivat saatavilla ilman rahaa, niin millaisia muita asioita meidän pitäisi kiireellisimmin tehdä, jotta toisen asteen tutkinnon suorittaminen lisääntyisi? Mä näen sen jotenkin semmoisena niin kuin pidempänä polkuna, että siinä vaiheessa, jos 15-vuotiaita lapsia ruvetaan kannustamaan, ehkä myös pakottamaan toiseen asteen niin kuin koulutukseen, niin se on mun mielestä jo liian myöhäistä, että se pitäisi nähdä se koko lapsuus tavallaan semmoisena tiettynä polkuna, mikä johtaisi toivon mukaan vähintään siihen toisen asteen koulutukseen. Eli ei olla lopettamassa koulua missään nimessä 9 luokkaa, vaan katsotaan koko ajan pidemmälle. Muilta kysymyksiä Johannalle. No, oliko täällä? Hyvä. Voidaan, jos meillä on aikaa, niin myöhemmin palata vielä Johannaan, koska varmasti kysymyksiä nousee pintaan. Kiitos Johanna. Jatketaan hyvinkin tähän liittyvään aiheeseen. Suomen PISA-ihme, jos näin voi sanoa, on nimittäin taittunut. Ja erityisesti syrjäisillä seuduilla asuvat pojat on vaarassa pudota kelkasta. Tästäkin meille kertoo lisää professori Jouni Välijärvi Jyväskylän yliopistosta. Ja Jouni on osa Oma linja-hanketta, joka tutkii peruskoulun jälkeisiä koulutusvalintoja ja rakentaa ihan työkaluja siihen, että miten koulutusvalinnoilla voidaan ehkäistä syrjäytymistä. Ole hyvä, Jouni. Saa ottaa tuon. Siitä vaan okay. Eteenpäin. Hyvä, kiitos. Hyvää huomenta kaikille. Todellakin niin muutama näkökulma PISAsta. Ja tässä tilaisuudessa nimenomaan tästä yhtäältä sukupuolinäkökulmasta ja toisaalta sitten tästä alueellisesta näkökulmasta. Mehän on totuttu ajattelemaan Suomessa ja se on todennettu aina näihin päiviin saakka, että peruskoulu on pystynyt tasa-arvoistamaan suomalaisten nuorten koulutusmahdollisuuksia ja myös oppimistuloksia sillä tavalla, että alueelliset erot oikeastaan tähän viimeiseen PISA-tutkimukseen saakka, niin voitiin aina yleensä ohittaa sillä, että merkitseviä eikä merkittäviä eroja alueiden välillä ole. Ja toisaalta myös sosiaalisen taustan yhteys osaamiseen oppimistuloksiin on Suomessa perinteisesti ollut matalempi kuin oikeastaan missään muussa kehittyneessä maassa. Tällä hetkellä näyttää, että molempia näitä tasa-arvoulottuvuuksia haastetaan. Se, missä vielä näyttää, että me pärjätään erinomaisen hyvin, on koulujen väliset erot. Jos kansainvälisesti tarkastellaan, niin meidän erot koulujen välillä ovat edelleen varsin pieniä, vaikka keskustelu ja varmaan syystä on vilkasta, erityisesti pääkaupunkiseudulla ja jossain suurimmissa kaupungeissa. Sen sijaan sukupuoli on Suomessa ollut perinteisesti erotteleva tekijä oppimistuloksissa enemmän kuin muissa kehittyneissä maissa. Voidaan nyt karkeasti sanoa, että PISAssa ja muissakin tutkimuksissa, jotka asettautuu tuonne peruskoulun päättövaiheeseen, osaamiserot tyttöjen poikien välillä ovat Suomessa 1,5 vuotta suuremmat kuin keskimäärin OECD-maissa. Monessa tapauksessa ne on
ne on suurimpia. Käytännössä tarkoittaa muun muassa sitä, että lukutaidossa pojat on peruskoulusta lähtiessä noin 1,5 kouluvuotta jäljessä. Tyttöjä luonnontieteessä noin 1,5 vuotta ja matematiikassakin tällä hetkellä tytöt pärjää hieman paremmin. Tällä on merkittävä vaikutus, oikeastaan suuri vaikutus sitten jatko-opintovalintoihin ja sitä kautta myös korkeakouluopintoihin ja viime kädessä työmarkkinoihin. Ja kun tähän kytketään vielä aika perinteiset nuorten asenteet, eli meillä selvästi vahvemmin kuin muissa maissa nuoret ajattelee, että lukutaito on nimenomaan tyttöjen aluetta ja matematiikka poikien aluetta, niin tämä johtaa siihen, että meidän työmarkkinat on sukupuolittuneet enemmän kuin muissa Pohjoismaassa. Ja kolmas asia, joka vielä liittyy näiden asioiden välisiin yhteyksiin, on se, että Suomessa asenteelliset tekijät, miten oppilaat asennoituu opiskeluun, sisäinen ulkoinen motivaatio, miten he uskoo omaa itsensä, tämmöinen minäpystyvyys, itseluottamus osaamiseen ja muut tämän tyyppiset tekijät korreloi korkeammin todelliseen osaamiseen kuin oikeastaan missään muussa maassa. Ja tämä yhteys ja tämä asenteiden eriytyminen nähdään jo tuolla 4. luokalla, jossa ensimmäiset näistä kansainvälisistä tutkimuksista tehdään. Ja tämän tuloksena meidän koulujärjestelmä tuottaa tietyllä tavalla, tai uusintaa tietyllä tavalla sitten viime kädessä aika perinteisiä sukupuolten välisiä eroja myös työmarkkinoilla. Miksi tämä tällä hetkellä nousee nimenomaan tämmöisenä alueellisena tekijänä? On syytä vielä aika varovaisesti keskustella alueiden välisistä oppimiseroista siinä merkityksessä, että jotenkin koulut ja oppimisen opetuksen taso olisi meillä eriytymässä alueittain. Itse asiassa voidaan sanoa, että perinteisesti meillä pohjoisessa ja idässä koulut on tehneet erinomaista työtä, jos se suhteutetaan siihen tosiasiaan, että väestösosiaalinen rakenne eroaa alueittain kuitenkin kohtuullisen selvästi. Ja muuttoliike vie nimenomaan koulutettua väkeä Etelä-Suomeen ja pääkaupunkiseudulle. Ja silloin kun kotitaustan yhteys oppimistuloksiin vahvistuu, niin se näyttäytyy myös kasvavina alueellisina eroina. Eli ei pidä yksinkertaista liikaa, että oppimistulokset olisi pelkästään koulun laadusta kiinni, opetuksen laadusta kiinni. Se, minkä takia tällä hetkellä on syytä kuitenkin kiinnittää huomiota erityisesti pohjoisen ja idän poikiin, näkyy tästä kuvasta, jossa tuo sininen viiva kertoo siitä, että jotakin varsin dramaattista on Itä-Suomen pojille tapahtunut heidän matematiikan osaamisessaan tässä 2000-luvun aikana, jos katsotaan tuolta vuodesta 2003 ja vielä 2009 ja sitten 2012, niin tulokset, nimenomaan poikien matematiikan osaaminen, joka perinteisesti Itä-Suomessa on ollut korkealla tasolla, on todella mennyt nopeasti alaspäin, jos sitä verrataan koko maahan ja tyttöihin. Toinen asia, joka myös liittyy vahvasti näihin laskeviin oppimistuloksiin ja myös alueiden välisiin eroihin, on nuorten asenteiden tietynlainen negatiivinen kehitys erityisesti suhteessa lukemiseen ja lukemisen monipuolisuuteen, joka on ollut niitä vahvuustekijöitä erityisesti suomalaisilla tytöillä, mutta myös pojilla, jos suhteutetaan heidät muiden maiden poikiin. Tämä ero on samanlainen, samansuuntainen tyttöjen ja poikien välillä myös näissä asenteissa, mutta ero on huomattavasti suurempi Suomessa kuin muissa maissa. Ja tästä nähdään, että kehitys on tässä suhteessa ollut kielteinen, ja koska tämä korreloi hyvin vahvasti siihen todelliseen osaamiseen, niin se näkyy myös sitten nuorten osaamisessa. Ja kolmas asia, johon haluaisin tässä kiinnittää huomiota, on, että nuorten lukuharrastus ja suhde asioihin, käyttäytyminen suhteessa asioihin, jotka tukee kouluoppimista, on muuttunut 2000-luvulla. Tämä kertoo siitä, kuinka monet oppilaat vielä lukee tänä päivänä vapaa-ajalla, eli vapaaehtoisesti. Ja nähdään, että erityisesti pojilla, jotka tulee tuolta alemmista sosiaaliryhmistä, alimmasta neljänneksestä, niin lukuharrastus on hyvin nopeasti 2000-luvulla laskenut, joka sitten heijastuu myös todelliseen osaamiseen. Mitä syitä
muutta syytä tähän sitten on. Voidaan ainakin kaksi tämmöistä yleisempää syytä nostaa esille. Monet yhteiskunnan ilmiöt, työttömyyden lisääntyminen, köyhyyden lisääntyminen selvästi heijastuu nuorten erilaistumiseen, heidän mahdollisuuksiinsa osallistua ja nimenomaan saada irti siitä opetuksesta. Ja toinen tekijä, jota me ei riittävästi vielä ymmärretä, on teknologian vaikutus nuorten tietosuhteeseen ja siihen, mitä tarkoittaa se, että koulu on menettänyt monopolinsa suhteessa nuorten maailmankuvan rakentamiseen siinä merkityksessä, kun se vielä viime vuosituhannella oli. Ja mitä tulisi tehdä? Itse näen hyvin tärkeänä se, että me riittävän syvällisesti käydään keskustelua peruskoulun rakenteesta ja sen luomista kontekstista oppimiselle. Onko 9-vuotinen koulu periaatteessa saman sisältöisenä kaikille enää vastaus tämän päivän sivistystarpeisiin? Pitäisikö meidän päästä yksilöllisempään pedagogiikkaan ja myös alueellisesti luoda edellytyksiä, tuoda aineksia, jotka lisää nuorten mahdollisuuksia ja koulujen mahdollisuuksia motivoivampaan ja nuorille läheisempään opiskeluun. Ja kolmas asia, jonka itse haluaisin nostaa entistä keskeisemmiksi, on se, että nähdään ympäristö, erityisesti kodit, mutta myös muu toimintaympäristö enemmän resurssina kuin pelkästään tiedottamisen kohteena ja monissa tapauksissa vielä enempikin tämmöisenä kumppanina, jolla ei ole annettavaa koululle, eli yhteistyö oppilaitosten välillä on tärkeä. Ja oikeastaan tuo edelliseen puheenvuoroon viitaten olen hyvin samaa mieltä siitä, että kaikki se, mikä voidaan tehdä toisen asteen tutkintojen lisäämiseksi, on tärkeää, koska se on avaintekijä nimenomaan syrjäytymisen näkökulmasta ja myös siitä, että syyt, miksi tämä osuus ei ole viimeisen 20 vuoden aikana juuri muuksi muuttunut, vaan noin 20% nuorista jää vaille toisen asteen tutkintoa, niin palautuu peruskouluun sekä siihen perusosaamiseen, joka kasautuu samoille oppilaille eri alueilla, ja sitten myös siihen, että tähän osaamiseen liittyy myös kielteinen asennoituminen, heikko motivaatio ja heikko usko omaan osaamiseen, jolloin edellytykset toisen asteen tutkinnon suorittamiseen on aika heikot. Ja sote-uudistus muuttaa kunnan roolia tavalla, joka minusta pitäisi nähdä mahdollisuutena nimenomaan tarkastella tätä asiaa tämmöisen koulutuspolun näkökulmasta, eikä siitä, että miten nuoret sopeutetaan koulujärjestelmään. Kiitoksia. Kiitos kovasti, Jouni. Kysymyksiä, kommentteja Jounille. Siellä takana ensin ja sitten ihan reunassa. Tai siinä itse asiassa keskellä. Kiitoksia. Jukka Mattila valtiovarainministeriöstä. Ja sellaista kysyisin, että mä katselen näitä oma linjahankkeen toisen infopaketin grafiikkoja. Ja niissä oli paljon mielenkiintoisia asioita, mutta se mikä erityisesti hyppäsi silmään niin on Tampere tai Pirkanmaan alue, jossa negatiivinen suhtautuminen koulunkäyntiin on todella merkittävää verrattuna jopa esimerkiksi Itä-Suomeen ja Pohjois-Suomeen, joista puhuit. Lisäksi heikkojen osaajien osuus on siellä erittäin merkittävä myös verrattuna näihin kahteen alueeseen, jotka nostit esille. Mitä ihmettä tapahtuu Tampereella ja Pirkanmaalla? Nytkö lähdit mahdottoman kysymyksen, tuohon en pysty vastaamaan. Siis tämä on asioita, joihin pitää sitten mennä katsomaan paikan päälle, että mä en osaa tuohon Tampereen erityiskysymyksen kyllä tällä erää vastata mitään, mutta tärkeää, kun nostit esille, koska yleensä näissä kansainvälisissä hankkeissa ne antaa kontekstin, missä on mielenkiintoista vertailla järjestelmiä ja myös mennä vähän sinne alueiden sisälle, mutta mitä pienempiin alueisiin mennään, niin sitä tavallaan epävarmemmaksi se tieto tulee ja tavallaan, jos pyritään sitten niitä syitä selvittämään, niin se tarkoittaa silloin, että tarvitaan jatkotutkimuksia, joilla mennään alueelle ja selvitetään niitä kysymyksiä. Että kiitos, että nostit tämän esille. Valitettavasti osaa siihen sen enempää vastata. Paikalla on muitakin oman linjan hankkeesta, niin voitte etsiytyä tässä tilaisuuden lopuksi keskustelemaan asiasta. Sitten siellä ihan seinän vieressä.
Joo, kiitos. Olen Anssi Pirttijärvi ja ylitarkastaja lapsiasianvaltuutetun toimistolta. Lapsiasianvaltuutettu on pitänyt esillä sitä, että aika iso osa erityisesti pojista vielä 9. luokalla on jäänyt ilman näitä perusvalmiuksia esimerkiksi lukutaitoon liittyen, jotka perusopetuksen pitäisi kyllä lain mukaan antaa. Niin mikä sinun mielestäsi on syynä siihen, että kuitenkin on iso joukko, jotka ei näitä perusvalmiuksia perusopetuksesta saa? Ja jos vielä osaat valottaa, miten iso tämä joukko on mielestäsi näiden PISA-tutkimusten perusteella? No, ensinnäkin voidaan sanoa niin, että tämä joukko, jos katsotaan PISA-standardien perusteella, niin on kasvanut tuosta vuodesta 2006, jolloin me oltiin kun kaikilla mittareilla maailman huippua. Silloin se oli hyvin pieni, se oli noin 5%, joka ei tavoittanut tätä perustasoa. Mutta tällä hetkellä se on semmoinen 12-13%, eli tässä suhteessa kehitys on ollut hyvin kielteinen. Ja se, minkä takia tämä nousee erityisen tärkeäksi, on se, että työmarkkinat ja yhteiskunnan odotukset perustaitojen suhteen on kasvamassa koko ajan, ja nimenomaan ne kasvaa niiden nuorten osalta, joiden perustaidot ehkä aikaisemmassa yhteiskunnassa, aikaisemmilla työmarkkinoilla on ollut riittävät ihan tämmöiseen säälliseen elämään. Tiedetään, että työmarkkinat muuttuu nimenomaan niin, että tämmöiset vähän koulutusta edellyttävät ammatit poistuu, ja sen takia tämä kysymys huono-osaisuudesta tässä mielessä nousee. Ja yksi, joka on tärkeä myös huomata, että peruskoulu tuottaa tietyllä tavalla kasautuvaa eriarvoisuutta tässä suhteessa. Että jos oppilas on heikoilla yhdellä alueella, esimerkiksi lukutaidossa, todennäköisyys, että hän on myös matematiikassa ja luonnontieteessä heikoilla, on varsin suuri, noin 50-60% niistä nuorista, jotka on siellä perustandardin alapuolella, on myös näillä kahdella muulla alueella. Ja silloin jo ihme, vaikka usko omaa oppimiseen ja oppimisen mahdollisuuksiin on hävinnyt ja motivaatio on heikko, jolloin myös edellytykset pärjätä toisen asteen koulutuksessa. Se, mistä se johtuu, niin se olisi varmaan päivän seminaariaihe, mutta se, minkä mä näen tärkeänä, on, että meidän pitää niin kuin tässä tasa-arvokäsitteessä uskaltaa astua enemmän tämmöistä mahdollisuuksien ja osallistumisen tasa-arvosta, oppimistulosten tasa-arvoon, koska tämä on nuorten tulevaisuuden kannalta entistä ratkaisevampaa. Ja silloin me joudutaan keskustelemaan ihan muista asiasta kuin koulujen rakentamisesta tai opettajien koulutuksesta tai sosiaalista tuesta. Sitten me joudutaan miettimään pedagogiikkaa ja myös sitä, että onko, niin kuin tuossa totesin, kaikille sama yhden sisältöinen peruskoulu enää tätä päivää, vai pitäisikö meidän uskaltautua astua siihen, jossa me lähdetään tarkastelemaan asiaa enempi sieltä nuoren koulutuspolun näkökulmasta, miten rakennetaan esimerkiksi uutta kuntaa sillä tavalla, että ei tapahdu tämmöistä kumuloituvaa syrjäytymistä peruskouluaikana, vaan voidaan erilaisilla keinoilla tukea nuorta. Ja toinen kysymys sitten se, että tämä aikakysymys, että on ilmiselvää, että eri nuoret tarvitsee erilaisen ajan päästäkseen näihin perustaitoihin. Ja tämä alkaa olla sitten jo niitä peruskoulun pyhiä kysymyksiä, joita tänä päivänä täytyy uskaltaa kysyä. Sitten tässä edessä, toisessa rivissä, sen jälkeen keskellä takana. Matti Rimpelä, mä kysyn tätä pyhiä kysymyksiä tässä vaiheessa, josta ensimmäinen kysymys on se, että jos me hyväksytään, että lapset kehittyy erilaista polkua, niin silloin kronologiseen ikään perustuvat rakenteet ei toimi. Ja nythän meillä on tämmöinen, oppivelvollisuus alkaa 7-vuotiaana, odotetaan, että kaikki 7-vuotiaat on kypsiä sinne, sitten meillä on nämä siirtymät alakoulusta yläkouluun, ja sitten kaikilla 16-vuotiailla oppivelvollisuus katkeaa. Eikö nämä ole niitä pyhiä kysymyksiä, jotka nimenomaan pitäisi nyt nostaa pöydälle, ja ne ei ole pedagogisia siinä mielessä, vaan ne on rakenteellisia. Sä sanoit, että rakenteellisia muutoksia ei ehkä tarvittaisi, tai et ole niistä puhunut. Miksi et? No kyllä mä tarkoitan näillä rakenteellisia muutoksia ja sitä, että meidän pitäisi tarkastella koko perusopetuslakia tästä näkökulmasta. Siellä on muitakin asioita, jotka liittyy esimerkiksi oppiaineisiin ja niiden niin kuin dominoivaan rooliin. Opettajien palkkausjärjestelmä on yksi sellainen rakenteellinen tekijä, jossa pitäisi päästä eteenpäin, mutta valitettavasti näyttää hyvin. Mutta tämä, mikä jos sitten tarkastellaan yksilön näkökulmasta, niin ne erothan on nimenomaan yksilöiden välillä valtavan suuria. Kaikki nämä, mihin minä viittasin, ne on pieniä suhteessa siihen, mitä heikoin 10% ja paras 10% esimerkiksi lukutaidossa. Heidän välillä ero alkaa olla semmoista 5-6 vuotta peruskoulun päättyessä.
joka kyllä kertoo siitä, että tuota, se, miten nuoren oppimista, lapsia ja nuoren oppimista tuetaan, niin pitää olla enempi yksilölähtöistä, ja silloin tämä kronologinen ikä ei ole varmasti paras ratkaisu. Toisaalta sitten tiedetään, että on hyvin vaikea löytää sille vaihtoehtoa, että se on hyvin haastavaa. Mä uskon, että tänä päivänä se on mahdollista, muun muassa teknologia mahdollistaa paljon joustavammat ratkaisut, opettajien hyvä koulutus. Mutta tuota, meidän pitää myös pystyä välttämään se, että ei ajauduta tämmöiseen tasokurssimaiseen järjestelmään, joka sitten leimaa sosiaalisesti ja vaikuttaa motivaatioon nimenomaan heikommilla oppilailla kielteisesti. Mutta meillä on myös esimerkiksi vuosiluokkaa sitomattomasta opetuksesta kokemuksia, on erilaisia malleja, joita nyt pitäisi rohkeasti ottaa käyttöön. Saanko mä hiukan jatkaa vielä tästä, niin nyt puhutaan peruskoulusta, mutta ne ratkaisevat kehitysvaiheethan on ennen peruskoulua. Esimerkiksi norjalainen tutkimus kertoo, että 2,5-vuotiailla on jo suuria yksilöllisiä eroja siitä, koska ne oppii potalle kuivaksi tai missä vaiheessa opitaan kengännauhoja solmimaan. Ja pojat ovat jo siinä vaiheessa noin 3-4 kuukautta tyttöjä jäljessä. Eli tässä on iso vaiheistusero ihan varhaislapsesta alkaen. Niin pitäisikö meidän itse asiassa avata tämä keskustelu niin, että me emme puhu vain peruskoulusta tai koulutuksesta, vaan meillä on koko se syntyvästä tai raskauden alusta lähtien koko se polku pöydällä. Ja haetaan siihen ratkaisuja. Me ollaan nyt kuitenkin vähän niin kuin peruskoulun kuplassa taas. Joo, siis tämä lainsäädännön muutos, joka toi varhaiskasvatuksen opetushallinnon piiriin ja nyt tämä kuntauudistus, niin minusta käytännössä pitäisi tarkoittaa sitä, että silloin katsotaan koko tämä jatkumo. Eli mikä on se paras tuki, jolla sitten tätä kasvun polkua, oppimisen polkua ja nimenomaan viitaten siihen muutaman päivän sitten käytyy keskustelu, että kasvatus ja oppiminen nähdään saman asian niin kuin vähän erilaisina ulottuvuuksina, mutta joita koskaan ei voida erottaa toisistaan. Eli kasvu ja kasvun tuki minusta tarkoittaa nimenomaan sitä, että me luodaan edellytyksiä oppimiselle. Ja silloin tämä varhaislapsuus tässä suhteessa on tietenkin hyvin tärkeä, koska jos siellä nämä kasvun elementit jää puutteelliseksi, niin silloin oppimisen edellytyksiä ei riittävässä määrin olemassa. Tietynlainen maslovilainen ajatus sinun takana, että tietyt perusasiat täytyy olla kunnossa ennen kuin voidaan sitten päästä niin kuin henkisesti vaativammalle tasolle. Ja tässä suhteessa varmasti meidän järjestelmä ei ole tällä hetkellä paras mahdollinen. Ja sitten viimeinen kysymys Jounille takarivistä. Joo, hei. Mä oon Katju Aro, feministisen puolueen puheenjohtaja ja Naisasialiitto Unionin varapuheenjohtaja. Unionissa ollaan tehty pitkään tällaista tasa-arvoinen varhaiskasvatusprojektia, jossa pyritään tuomaan sukupuolisensitiivistä näkökulmaa varhaiskasvatukseen. Ja mä ehkä olisin tässä halunnut nostaa sen saman näkökulman esiin, koska tässä alussa tunnistettiin sukupuolittunut ongelma. Mutta sitten itse asiassa nämä ratkaisuehdotukset, niin niistä se sukupuoli on vähän niin kuin kadonnut. Ja mä miettisin, että mikä tavallaan, että voidaanko me ratkaista näitä ongelmia, jos me ei tavallaan löydetä syytä sille, että miksi juuri poikien oppimistulokset ovat heikompia. Ja mä ehkä haluaisin kiinnittää siinä suhteessa huomiota, ei vaan siis yksilölliseen pedagogiikkaan, vaan siis myös nimenomaan tämmöisiin kulttuurisiin ja sosiaaliseen ympäristöön, joka voi nimenomaan tuottaa tätä jo varhaiskasvatuksesta lähtien, että tässä äsken nostetut esimerkit ehkä toi sitä esiin, eli että millä lailla tavallaan lapsi kohdataan sukupuolensa mukaisesti, niin se voi sitten myös vaikuttaa oppimistuloksiin. Ja mä nostaisin esimerkki Ruotsista, jossa oltiin tehty tämmöinen varsin itse asiassa pienellä vaivalla loppujen lopuksi. 2 vuodessa saatiin nostettua poikien oppimistuloksia, kun koulussa otettiin nollatoleranssi kaikkeen kiusaamiseen ja myös tämmöiseen niin kuin hyväntahtoiseen härnäämiseen. Eli tarkoitti esimerkiksi sitä, että aika monet pojat koki, että tavallaan opiskelu ei ollut sellainen arvostettava asia, ja he kokevat härnäämistä siitä, jos he yrittivät ikään kuin olisivat halunneet opiskella. Eli että se niin kuin myös se kaveriympäristö ja se koko kouluympäristö ikään kuin vaikutti siihen, että miten he suhtautuivat oppimiseen. Ja kun koulussa tehtiin tässä isoja muutoksia ja sitten sen lisäksi kannustettiin siihen, että tämä oppiminen on kaikille tärkeää ja merkityksellistä, niin itse asiassa poikien oppimistulokset saavutti lähestulkoon saman tason tyttöjen kanssa 2 vuodessa. Niin mä mietin sitä, että olisiko kuitenkin aika tärkeää löytää niitä ratkaisuja myös siitä, että lähdetään selvittämään myös sitä, että millä lailla me voidaan sukupuolisensitiivisen näkökulman kautta tukea poikia myös siinä tavallaan heidän oman
sukupuolensa sekä asettamissa haasteissa että sitten sitä kautta tulevissa vahvuuksissa. Joo, varmasti näin. Että musta tämä on myös tarkoittaa myös yksilöllisempää, koska näitä ulottuvuuksia tietenkin voidaan nähdä muitakin, mutta toki sitten nämä keinot on syytä. Ja siis sä puhuit itse asiassa tämmöistä kulttuurista tekijöistä, jotka tässä liittyy ennen kaikkea nuorten tapaan, ja on hyvin totta se, mitä sanoit esimerkiksi poikien, miten pojat ryhmätasolla käyttäytyy, ja erityisesti yläkouluvaiheessa, niin tämmöinen ajattelutapa, että oppiminen ei ole kovin coolia, niin on totta. Ja mikä todentaa myös sitä, että tämä on kulttuurinen kysymys, on se, että jo neljäsluokkalaisilla me nähdään, siis ykkös- ja kakkosluokalla esimerkiksi kaikki rakastaa matematiikkaa, ihan riippumatta onko tyttö vai poika. Mutta jo neljännellä luokalla hyvin selvästi nämä meillä eriytyy, että tytöt on paljon kriittisempiä oman matemaattisen osaamisen suhteen kuin pojat, vaikka käytännössä osaavat yhtä lailla. Mä en usko, että tämä on geneettinen asia, vaan tämä on nimenomaan meidän kulttuurin tuotosta ja semmoinen asia, jossa koulu ja koti todennäköisesti huomaamattaan toimii samansuuntaisesti ja vahvistaa tiettyjä aika perinteisiä. Ja silloin minusta ensimmäinen asia on tulla tietoiseksi näistä asioista ja kysyä, onko tämä nyt oikein järkevää ja onko tämä nykyaikaa enää, ja siihen viittaan tällä yhteisellä ympäröivällä. Eli monet näistä asioista todella lähtee sieltä varhaisesta vaiheesta ja on tietyllä tavalla semmoista tiedostamatonta kulttuuriuusintamista, jota meidän pitää myös uskaltaa tässä kysyä. Kiitoksia. Kiitos, Jouni. Tämä viimeinen kysymys olikin aivan loistava alustus meidän seuraaville puhujille. Koulukyynisyys on todellinen ongelma, ja se ei tarkoita vain sitä, että koulu on välillä vähän tylsää, vaan se voi johtaa jopa koulun keskeyttämiseen. Mutta voiko esimerkiksi taideopetus saada nuoret ja erityisesti pojat innostumaan koulusta? Tästä meille kertoo lisää professori Pauli Rautiainen Itä-Suomen yliopistosta ja tutkijatohtori Isto Turpeinen Taideyliopistosta. He ovat osa Arts Equal-konsortiota, joka tutkii sitä, miten taide julkisena palveluna voi lisätä tasa-arvoa ja hyvinvointia yhteiskunnassa. Olkaa hyvä, Pauli ja Isto. Kiitos. Mä olen Pauli ja hän on Isto, joka tulee mun perääni. Meillä on sellainen työnjako, että mä yritän lanseerata teille tietyllä tavalla ongelma, joka meillä on käsillä. Ja Isto sitten kertoo teille sen ratkaisun, jolla sukupuolisensitiivisellä taidekasvatuksella kyetään oikeastaan taklaamaan niitä kysymyksiä, joita äsken oli esillä. Mulla on oikeastaan kaksi ajatusta, joilla mä ajattelin aloittaa teidän kanssa. Ensimmäinen on se, että peruskoulu pitää nähdä välineenä. Peruskoulu, josta siis äsken keskusteltiin ihan hyvin kriittisesti, on siis samalla myöskin siis meidän keskeisiä välineitä, joilla me voidaan tavoittaa ikäluokkaa laajasti. Ja meidän näkökulmasta peruskoulu on Suomen suurin kulttuurikeskus. Jos me halutaan työskennellä taiteen ja kulttuurin avulla saada sillä vaikuttavuutta, niin peruskoulu on se väline. Ja kysymys on sen takia pitkälti siitä, että minä me nähdään peruskoulu. No, tästä voidaan tulla siihen tällä hetkellä esillä olleeseen kysymykseen, että me pitkälti lähdetään siitä, että jokaisella ihmisellä, jokaisella nuorella, jokaisella lapsella pitäisi olla harrastus. Se tekee lapselle ja nuorelle hyvää. Ja jos peruskoulu otetaan vakavasti Suomen suurimpana kulttuurikeskuksena, niin silloinhan tämä harrastaminen ja sen mahdollisuudet pitää kytkeä peruskouluun. Jo miten se sitten kytketään, palautuen oikeastaan siihen keskusteluun, joka hetki sitten oli esillä, niin se pitää tehdä hyvinkin sukupuolisensitiivisesti. Miksi se pitää tehdä sukupuolisensitiivisesti johtuu siitä, että meidän ongelma tällä hetkellä peruskoulussa ja peruskoulun vaikuttavuudessa on juurikin äskenkin esillä ollut kysymys siitä, että koulukyynisyys poikien kohdalla lähtee kasvamaan vähitellen peruskoulun myötä. Meillä on esimerkiksi tutkimustietoa siitä, että noin puolet kuudesluokkalaisista suhtautuu tällä hetkellä kyynisesti ja kielteisesti kouluun Helsingissä. Helsingin ulkopuolelle tullemme päästään saman tyyppisiin lukuihin. Ja ennen kaikkea me päästään siihen havaintoon, että kouluun kyyninen suhtautuminen kouluun on erityisen yleistä poikien keskuudessa. Ja tällä on puolestaan
erittäin haitallisia vaikutuksia. Koulukyynisyys esimerkiksi ala-asteen lopussa ennustaa koulupudokkuutta. Se ennustaa erityyppisiä sellaisia elämänpolkuja, jotka tulee yhteiskunnalle kalliiksi. Meidän pitäisi siis jollakin tavalla ottaa pojat haltuun ja tunnustaa, jos asetellaan ihmisoikeuskeskusteluun palautuvaa hattua päähän, että esimerkiksi syrjäkuntien poikien sivistykselliset perusoikeudet toteutuu tällä hetkellä Suomessa huomattavan heikosti verrattuna muuhun väestöön. Heidän oikeutensa kulttuuriin, itsensä kehittämiseen, taideharrasteiden, ylipäänsä harrasteiden kautta toteutuu Suomessa huonosti. Ongelmia voidaan oikeastaan paikantaa meidän taidekasvatusjärjestelmän kaikkiin osa-alueisiin. Taiteen perusopetus ja eriytettynä toteutettu painotettu taideopetus, kuten esimerkiksi musiikkiluokka, kuvisluokkatyyppinen opetus, tuottaa eriarvoisuutta sekä alueen, sukupuolen että taiteenalojen suhteen. Oikeastaan tämä on se kolmikko, joka meidän pitäisi jollakin tavalla taklata. Se puoli, jotka taklaamiseen me nyt lähdetään, on ennen kaikkea tämä sukupuolittunut eriarvoisuus. Kysymys siitä, että jos me jatketaan nykyisellä menolla, niin meidän poikien koulukyynisyyttä, siihen liittyviä asioita ei voida taklata. Mitä meidän sitten pitäisi tehdä? Isto kertoo teille siitä. Niin, kiitos Pauli. Sivistykselliset perusoikeudet. Mä lähden siitä nojasta, että oppijan kokemuksen lähelle on pitkä matka, ja mä olen taidekasvatuksen praktikko, jolla on pitkä tausta nimenomaan siitä pyrkimyksestä, että ymmärretään sitä yksilöllistä oppijaa. Eli niin kuin Jouni Välijärvi tuossa totesi, että se yksilöllisen pedagogiikan ratkaisu olisi yksi tapa lähestyä tätä tilannetta. Ja mun tapauksessa menetelmällisyys taidekasvatuksen menetelmillä, joita tarkoittaa toiminnallista, aktivoivaa toimintatutkimusta ja etnografioita, tuottaa jonkunlaisen toimenpideehdotuksen, joka nojaa toisaalta tavalla näihin koviin tietoihin, joita tässä edelläkin on ollut esillä. Mun nojana on elävä kokemus, josta voin parina esimerkkinä todeta tässä esimerkiksi väitöstutkimukseni Kadonneet pojat, jotka ovat nuoria miehiä, parikymppisiä, joilla on pitkä taidekasvatusura taustallaan, ja se on katkennut. Heidän yhtenä viestinään käyttäen ihan oikeasti yhden herran puhumistapaa. Hän kertoi 8-luokkalaisena olleensa tilanteessa, jossa koti, koulu sekä myös se harrastuksen, itse asiassa se funktionaalinen toiminta, nämä kaikki hänen sanoin oli perseestä. Ja tältä osin mä nojaan sitten toiseen asiaan, joka on peruskoulu, jossa on tehnyt nyt kenttätutkimusta viime vuoden aikana, joka perustuu tanssin nivoumista ykkös-kakkosluokkien opetukseen pääkaupunkiseudulla, niin olen huomannut sillä erityistä vaikutusta esimerkiksi ykkös-kakkosluokan erityistä tukea saavien maahanmuuttajaperheen nuoriin. Tämä tilannekuva, josta äsken ja edellisessä esityksessä on kuultu, niin mä voisin puhua kääntämisestä taidekasvatuksen vaikuttavuudella, jolla on todettu, että taidekasvatuksella sinänsä on vaikutusta, joka edistää koulumenestystä, persoonallisen kehitystä ja yhdessä toimimisen mahdollisuuksia. Pääkaupunkisuuden kentällä luokanopettajien kanssa keskustellessa ja haastatteluaineistosta nousee esille sellaisia asioita, joissa todetaan, että ryhmäytyminen on edistynyt. Ja varsinaisesti puhutaan itsetunnon kehittymisestä, että esimerkiksi 4 tanssitunnin jälkeen on hämmästyttävää, kuinka oppia yhtäkkiä jakaa omaa osaamistaan, joka lähtee hänen omasta perustastaan, hänen omasta tekemisestään ja näkemyksestään olla ihmisenä tässä maailmassa. Toisaalta myös luokanopettajan kanssa, varsinkin erityisluokanopettajan kanssa, pohdimme sitä, että voidaanko me todeta sitä, että hänen luokallaan esimerkiksi lukemiseen liittyvät tavoitteet yllättäen täyttyivätkin tämän prosessin aikana. Me ei voida sitä todentaa, mutta tällainen tuntuma meillä on. Sitten tuosta poikien kulttuurista lyhyesti. Ongelmana on tietyllä tavalla poikien kulttuurinen poisvalinta. Ja tässähän on silleen, että olisi hienoa, että me voitaisiin laajentaa skaalaa
siitä, että meidän poikien kulttuuri pyörii urheilun ja digitaalisten pelien ympärillä. Välijärvi viittasi rivien välissä siihen, että meillä on tietynlainen helppous nojata tietynlaiseen kulttuurimaisemaan, joka pitää meidät poissa oppimisesta. Ja tällä tavalla tietellä, niin kuin Jari Sinkkonen kirjassa Elämäni poikana on pitkä luku taidekasvatuksesta, niin hän pohtii nimenomaan sitä, että näistä pitäisi päästä nyt eroon ja eteenpäin. Eli että löydetään jotain muutakin tekemistä kuin näitä digitaalisia pelejä. Lyhyesti totean Urhosta, tai tänään hän on Ukon päivä, voi sanoa, että hän on Ukko. Niin Ukko puhui taidekasvatuksen prosessissa viime syksynä siitä, että toiminnallisen nuorena näillä tanssitunneilla hänelle yllättäen rentoutuminen tuntuu hyvältä. Teimme 9. joulukuuta hänen kanssaan tämmöisen monitapaisen palautesessio, jossa hän piirsi samalla, kun kertoi mieltymyksestään tanssitunnin lempiliikkeeseen. Hän piirsi siihen liikennevalot, jossa ylimmäisenä oli punainen, sitten keltainen ja alimmaisena vihreä, jonka hän ympyröi ja piirsi sen viereen sarjakuvan itsestään, jossa hän rentoutuu lattialle. Hän kirjoitti siihen tekstaten, siinä oli valitettavasti yksi kirjoitusvirhe, mutta kirjoitti siihen kuitenkin selkeällä käsialalla, että rentoutuminen tuntuu hyvältä. Tältä osin tähän kokonaisvaltaiseen oppimiseen liittyen Arts Equalin osalta, kun meillä peruspalvelusta, taiteen peruspalvelun olemasta puhutaan, niin puhuisin Suomen suurimmasta kulttuurikeskuksesta, peruskoulusta, joka perustuu yhteistyön vahvistamiseen horisontaalisesti taidekasvatustoimijoiden kesken. Jos ajatellaan THL:n tutkimusta Suomi nuorten kasvuympäristönä, jossa on 60 000 henkilöä tutkittu 25-vuotiaaksi, ja siellä todetaan, että ennaltaehkäisy olisi parempi ratkaisu ongelmien kasautumisten sijaan. Proosallisesti nojaan opetusministeriön ja Lea Pulkkisen joustavaan koulupäivään, jossa kehkeytyneen näkemykseni mukaan taidekasvatus kytketään koulupäivään. Tämän kautta me saadaan sillä kattavuus siltä osin, että poikien poisvalinta niin sanotussa vapaaehtoisessa valinnassa jää pois, jolloin he ovat kaikki alkuopetuksen esimerkiksi ykkös-kakkosluokkalaisina tämän ennaltaehkäisevän toimenpiteen piirissä. Ja tämän esityksen lopuksi korostan vielä sitä, että taidekasvatuksen mahdollisuudet esimerkiksi minun kenttätutkimuksessani ovat juuri erityistä tukea saavien oppilaiden koulupäivässä. Kiitos. Kiitos Pauli, kiitos Isto. Tässä vaiheessa vedän ihan vähän yhteen keskustelua Twitteristä, jossa on oikein itse asiassa kuumanakin käyty keskustelua. Viitaten siellä esimerkiksi puhutaan siitä, että täytyykö koulusta aina olla innoissaan, riittäisikö, jos olisi innoissaan elämästä yleensä. Mutta professori Kirsti Lonka muun muassa kommentoi hyvin, että koulussa kuitenkin vietetään niin suuri osa päivästä, että se on kuitenkin tärkeää, että siellä on hyvä olla ja siellä viihdytään. Ja tämä mun mielestä liittyy erittäin kiinteästi myös Paulin ja Iston esitykseen. Sara Peltola kysyy Twitterissä, mitä oikeastaan pojat sit pois valitsee ja onko sit muunlaiset valinnat sosiaalisesti ok? Isto, mitä sä tiedät tästä? Minun tapauksessani poisvalinta tarkoittaa sitä, että kun siinä vaiheessa tullaan valinnaisuuden eteen esimerkiksi taidekasvatuksen tilanteessa, joita on taiteen perusopetus tai koulussa valinnaisuusaineissa, niin pojat yksinkertaisesti eivät valitse näitä, jolloin se poisvalinta on tätä. Ja toinen poisvalintaan liittyvä on mun mielestä tämä digitaalisten harrastusten puoli, koska ne on sellaisia, me siirrytään niin kuin abstraktiin paralleeliin maailmaan, josta perusopetuksessa kauniisti ja rudollisesti todetaan hyvyys, kauneus ja totuus on jossain muualla. Eli se, mä olen erittäin huolissani tästä etäisyydestä suhteessa omaan kehollisuuteen, jota esimerkiksi tämän ajatuksen siitä, että taidekasvatus on osa perusopetusta, niin se toisi nämä, tämän kolmikannan sinne suoraan kehollisena läsnä olevana opetuksena ja taas Välijärveen viitaten sitä, että siihen tulee se yksilöllinen ulottuvuus. Tuon kysymyksen voi myöskin kääntää sellaiseksi, että pojat ei välttämättä
pois valitse mitään, pojat pois valitaan. Jos me katsotaan meidän nykyistä taidekasvatusjärjestelmää, keskeisesti sen rakennepiirteet on sellaiset, että pojat pois valitaan. Oikeastaan tämä asetelma jo kääntämällä me saavutetaan sen tyyppisiä niin kuin vaikuttavuutta, mistä Isto kuvasi. Erinomaista. Lisää kysymyksiä paikan päältä täältä. Piiro Sihun ry:ltä. Kiinnostuin siitä, mitä Jouni puhui ja nyt Isto ja Paulikin puhui tästä niin kuin koulutuksen rakenteiden muuttamisesta. Ja heitän vaan kysymyksenä ehkä vaikka teille molemmille tai sitten Jounille, että kulttuurilaitosten osuus koulussa, miten näette sen? Jos rakenteita aletaan muuttamaan, näettekö, että kulttuurilaitokset, esimerkiksi valtionosuutta saavat kulttuurilaitokset, vois itse asiassa olla nimenomaan sisältöä tuottavaa? Ne voi olla. Toisaalta meidän pitää muistaa, että valtionosuuskulttuurilaitoksia on kohtalaisen vähän. Ne on kohtalaisen painottuneita. Ne on painottuneita sellaisiin aloihin, jotka osallistuu oikeastaan tämän, niin kuin poikien poisvalintaan. Ja ne on sijaitsee sen tyyppisillä alueilla, joissa ne sijaintinsakin puolesta osallistuu tähän niin kuin poikien poisvalintaan. Sen takia voisi sanoa, että taidelaitoksiin nojaava malli ja niiden kautta toimiminen, jos ei me ajatella valtionosuustaidelaitoskonseptia hyvin vahvasti ja radikaalisti uusiksi, niin pikemminkin ylläpitää ja vahvistaa niitä negatiivisia kehityskulkuja, jotka on olemassa, kuin purkaa niitä. Tämä taas nojaan sinne opetussuunnitelmaan, eli siellä on tällainen ehdollinen kuin kulttuurikasvatussuunnitelman tekeminen. Niin mä puhuisinkin tällaisesta positiivisesta pakosta tehdä taidekasvatussuunnitelmia, joissa ainakin alkuvaiheessa mun mielestä voisi lähteä ohjauksessa siitä näkökulmasta, että alueellinen kulttuurikasvatustoiminta kytketään peruskouluun tavalla tai toisella. Se olisi se ensiaskel niin kuin aloittaa siihen. Toisaalta tätä voisi pilotoida nyt esimerkiksi valtionosuustoimijoiden kesken siltä osin, että miten paljon sitä vastuuta voi lisätä sinne peruskoulun suuntaan, koska tämä horisontaalinen alue on sellainen, jossa ei tarvitsisi pyörää keksiä heti uudestaan. Me päästäisiin niin kuin jotenkin matalalla kynnyksellä eteenpäin tämän asian kanssa. Eli positiivinen pakko taidekasvatussuunnitelmien, eli koulutuksen järjestäjät, toteuttamaan niitä kasvatussuunnitelmia. Sitten toisesta rivistä ja sen jälkeen Jouni Välijärvi. Sitra on järjestänyt sellaista koulutusta kuin kestävän koulutuksen kehittäjät. Ja siellä on ollut esimerkkinä muun muassa usalainen high-tech high-koulu. Ja siinä kokonaisuudessa, kun olen ollut mukana, niin siinä nousee tämmöinen yleisempi kysymys, että onko tämä lähinnä taidekasvatukselle spesifistä asiaa, vai onko tämä itse asiassa sitä, että meidän koulu perustuu puheeseen ja unohtaa sen, että lapset oppii toiminnasta? Että keskeinen elementti, jossa lapset ja nuoret oppii, niin se on toiminnan kautta ja nimenomaan sellaisen toiminnan kautta, joka rakentuu sille yksilölliselle polulle. Ja sitten se puhe on kuitenkin meidän malli. No onko tämä taidekasvatus, mitä te puhutte, niin onko se yleistettävissä sillä tavalla itse asiassa toimintaterapia kouluun tai mikä tahansa? Niin kuin oppimisen yhdistäminen toimintaan on se ensisijainen ratkaisu, ja sen erityinen spesifinen sovellutus on sitten taidekasvatus, kulttuuriasia. Nyt tuon kopin ottaminen tähän sekuntiin kestää hetken, eli mä en varmaan ihan vastaa suoraan tuohon, mutta sen mä voin sanoa, että se ajatus siitä, että meillä on taidekasvatuksen elementtinä kehollinen oleminen ja aistisuus, se on identiteettityön ja itsetunnon kannalta erittäin tärkeä osa sitä kasvatuksellista prosessia. Tämä nyt on tällaista, mihin mä nojaan vahvasti siihen kokemukseen ja tietämykseen. Ja sen kautta me saadaan esimerkiksi sellaisia asioita, joissa pystytään sanallistamaan sitä omaa kokemusta. Ja tämä, mikä nyt tulee, mä palaan sinne kenttään. Esimerkiksi koululaisen taitojen kannalta on se, että me pystytään kommunikoimaan toisten kanssa, me pystytään kommunikoimaan itseni kanssa siitä, mitä olen oppimassa ja mihin pyrin. Nämä on niitä elementtejä, joita taidekasvatuksella pystytään edesauttamaan. Sitten Jouni Välijärvi. Joo, tähän oikeastaan Matin jatkoksi, mitä edellä kysyi, että mä halusin enempikin nähdä niin, että on erilaisia teitä, joilla nuoret saada,
joista nuoret kiinnostuu. Eli tämä motivaatio on tässä minusta hyvin keskeinen. Joillekin se voi olla hyvin perinteinen akateeminen, joillekin se on taide, joillekin joku muu. Ja sen takia mä pyrkisin välttämään tätä niin kuin eri aineiden ja eri perinteiden niin kuin vastakkainasettelua, pikemminkin näkemään ne keinona, jolla saadaan yksilöllistettyä. Ja tässä mielessä myös nämä kulttuurilaitokset, minusta erityisesti ne on äärimmäisen tärkeitä. Kirjastosta kaikki tietää, että se on tärkeä ollut koulun suhteen, mutta myös kaikki, että ne on resursseja, joilla nimenomaan pystytään sitten jotenkin järkiperäisesti sitä yksilöllisyyttä toteuttamaan. Ja yhtä lailla mä näen myös teknologian, että me ollaan hyvin alkuvaiheessa siinä, että miten me teknologiaa voitaisiin hyödyntää hyvin monipuolista, monella eri tavalla, tuoda niitä mahdollisuuksia, yksilöllisiä mahdollisuuksia, joita ei muuten saada. Ja toisaalta ymmärtämään entistä syvemmin se, että miksi nuoret nimenomaan teknologian kautta lähestyy tänä päivänä tietoa hyvin eri tavalla kuin joskus aikaisemmin, ja mitä mahdollisuuksia, potentiaaleja siihen sisältyy. Tähän jos kommentoi oikeastaan näistä siis kulttuurilaitoksista, joilla on siis paras vaikuttavuus kaikkialla ja jonka niin kuin erityinen tukeminen on niin kuin tärkeää, niin Jouni mainitsi se meidän tärkeimmän, se on kirjasto. Ja jos me katsotaan meidän nykyistä esimerkiksi kirjastolakia, joka lähtee siitä, että kirjaston tehtävänä on edistää sananvapautta, lukemista, olla tilaa kaikille, tarjota fasiliteetteja, niin tämän tyyppiset lähtökohdat on siellä. Toisaalta, jos me katsotaan meidän kirjaston resurssointeja, sitä, että me purettiin kirjastotyöntekijöiden kelpoisuusvaatimuksia ja tämän tyyppisiä kehityskulkuja, niin me ei kehitetä meidän kirjastolaitosta siihen suuntaan, jolla me saatais vaikuttavuutta, mutta että mä olen erittäin pitkälti samaa mieltä Jounin kanssa siitä, että se on ehkä sitä niin kuin kulttuurikoulun ja paikallisen niin kuin kulttuurityön yhteenkytkemisen alustaa, jonka mahdollisuuksia voidaan tehdä suhteellisen pienillä resursseilla, hyvin kaikkialla ja hyvin vahvasti yhdenvertaisuutta edistäen. Nostan Twitteristä huomion siitä, että siellä puhuttaa se, että onko kehollinen taidekasvatus tai kehollisuus vastakkaista sit sille digitaaliselle olemiselle ja sosiodigitaaliselle toiminnalle, ja että kasvattajan vastuulla on sit tukea sitä, että nämä asiat jotenkin nivoutuvat yhteen. Isto, haluatko kommentoida? No lyhyesti, en mä sille digitaalisuudelle oikeastaan mahda enää mitään. Se vaan on tässä ja sen kanssa eletään. Se on munkin takataskussa tällä hetkellä. Ja siihen liittyen tuossakin on noi mahdollisuudet olla yhteydessä sitä kautta monellakin tavalla. Mutta se, että me ollaan tässä maailmassa kehollisesti kehoinamme. Ja tältä osin niin kuin tietyllä tavalla se taidekasvatuksen elementeissä se kehollinen ja aistisuus on se, jota mä alleviivaan tässä kuitenkin sen tehtävänä. Se, että meistä jokainen valitsee, nyt Jounille siitä vastakkaisasettelusta lyhyesti, että tämä esimerkiksi mun kentässä, niin sitä ei koettu mitenkään, että se on, kun tulee aina se lause, että jos jotain pannaan lisää, niin se on pois jostakin. Niin tässä kentässä todettiin, että me ei otettu mistään mitään pois, vaan se lisä tuli sinne koulupäivän sisään sellaisenaan. Ja sen vaikutus tuotti ihan sitä kautta, että se ei aiheuttanut mitään häiriöä. Esimerkiksi ihan niihin akateemisiin aineet opitaan olemaan, laskemaan ja lukemaan, vaan itse asiassa se edesauttoi niiden oppimista. Kiitos Pauli, kiitos Isto. Jatketaan eteenpäin. Aplodit. Meillä on tietoa siitä, että perheiden tulotaso vaikuttaa kyllä siihen, että suorittaako lapsi toisen asteen tutkinnon loppuun asti vai ei. Mutta siihen vaikuttavat myös muut syyt. Ja nyt tutkijatohtori Hannu Karhusella on asiasta meille uutta tietoa. Hannu on myös osa Oma Linja-konsortiota, joka tutkii toisen asteen koulutusvalintojen yhteyksiä syrjäytymiseen. Ole hyvä, Hannu. Kiitos. Moi vaan kaikille. Minun nimi on Hannu Karhunen ja tulen tuolta Jyväskylän yliopiston kauppakorkeakoulusta. Ja seuraat 7 minuuttia tulen käyttämään aikaani ja näytän teille pari kuvaa toisen asteen opintojen keskeyttämisestä yli ajan, miten tämä on kehittynyt. Ja sitten puhun sitten lyhyesti siitä, että mitä tästä seuraa. Vaikka tutkijana yritän ottaa huomioon monet valikoitumiseen vaikuttavat tekijät, niin yritän sanoa siitä, mitä oikeasti tästä seuraa. Se, että nuori ei saa tutkintoa, niin siellä taustalla on paljon eri tekijöitä.
Mutta tähän alkuun näytän semmoisen kuvan, mikä kuvaa nuoria miehiä, mistä on ollut paljon puhetta, ja heillä on tunnetusti hyvin korkea riski syrjäytyä, jos he eivät saa toisen asteen tutkintoja. Mä näytän nyt kuvan siitä, mikä kuvaa tilannetta vuodesta 1987 vuoteen 2013. Ja tässä tosissaan on 25-vuotiaat miehet sen mukaan, että kuinka suuri osuus näistä kuuluu tähän NEET-ryhmään, eli työn ja koulutuksen ulkopuolella. Ja nyt tämä ryhmä on jaoteltu sen mukaan, että minkälaisen koulutuksen he ovat saavuttaneet 25 ikävuoteen mennessä. Ja tästä käy aika selvästi ilmi se, että nämä nuoret miehet, joilla ei ole tätä peruskoulun jälkeistä tutkintoa, niin kuuluvat aika suurella todennäköisyydellä tähän NEET-ryhmään. Eli vuonna 2013 niistä miehistä, joilla ei ollut toisen asteen tutkintoa, 40% kuului tähän NEET-ryhmään. Kun taas ne nuoret miehet, joilla on ylioppilastutkinto, alle 10% kuuluu tähän ryhmään. Eli me nähdään tämmöinen selvä korrelaatio siinä, että onko riskissä syrjäytyä ja onko henkilöä koulutusta. Tästähän me ollaan puhuttu aika paljon. Näin tutkijana ensimmäisenä herää sitten kysymys, että okei, tämä on korrelaatio. Tarkoittaako tämä nyt sitten, että tämä, että näillä nuorilla miehillä ei ole sitä tutkintoa, niin johtaako se tähän syrjäytymiseen? Ja tähän otan kohtaisesti kantaa. Mutta sitä ennen ihan lyhyesti vaan kerron, että mitä mä oon tehnyt. Kun mä puhun nyt keskeyttäjistä, tarjotaan nuoria henkilöitä, jotka eivät ole suorittaneet tutkintoa 5 vuodessa opintojen aloittamisesta. Mihin tämä kaikki, mitä mä näytän, perustuu? Se perustuu rekisteriaineistoon. OPH on yhteensä kuin rekisterin tietoja, eli semmoinen 1,5 miljoonaa nuorta henkilöä on siellä, eli kokonaisaineisto. Ja sitten kun mä puhun siitä, että mitä seurautuu tästä opintojen kesken jättämistä, niin mä pyrin parhaani mukaan ottamaan huomioon sen valikoitumisongelman. Eli että nuoret on erilaisia esimerkiksi perhetaustan mukaan. Ja ensimmäinen havainto löytyy täältä. Tämä kuvio kuvaa nyt, kuinka toisen asteen opintojen keskeyttäminen on kehittynyt yli ajan. Eli tuolla vaaka-akselilla on aloitusvuosi ja sitten pystyakselilla on se, että kuinka moni näistä nuorista on keskeyttänyt opintonsa 5 vuoden aikana. Ja toisen asteen ammatillisen opintojen keskeyttäminen kävi huipussaan siellä 90-luvun lopulla, mutta sen jälkeen ollaan tultu huomattavasti alas. Eli 99 noin 30% aloittaneista pojista keskeytti opinnot. 2009 aloittaneista puhutaan 20%. Lukiossa taas puhutaan huomattavasti alhaisemmista luvuista. Siellä pojat keskeyttää useammin kuin tytöt. Tämä on tämmöinen kuva, mikä kuvaa sitä, että jo jonkin aikaa ollaan menty parempaan suuntaan tämän tutkinnon suorittamisen suhteen. Tällä hetkellä tutkimukseni liittyy tähän, että pyrin selittämään, miksi tämä kuvio on tämän näköinen. Ammatillista koulutusta on reformoitu useampaan kertaan tänä aikana. Näitä on tällä hetkellä tutkimassa. Toinen havainto liittyy siihen, että mikä yhteys löytyy vanhempien tulotason ja keskeyttämisen välillä. Tässä on nimenomaan ammatillinen koulutus. Ja tämä kuvaa nyt lapsia, luokitellaan sen mukaan, että mihinkä tuloviidennekseen heidän vanhemmat kuuluu. Ja me verrataan sitä alinta, eli köyhintä perhettä rikkaimpaan. Esimerkiksi vuonna 1999 noin 9%, se tuo sininen palkki, noin 9% alimmissa ero alimman ja ylimmän tulokvintiilin välillä oli noin 9%, eli köyhimmistä perheistä keskeytettiin opinnot noin 9% useammin. Ja tämä, nyt kun otetaan trendiä, niin tämä näyttää, että tämä on noussut. Näiden sinisten pylväiden koko on kasvanut, eli vuoteen 2007 mennessä noin 13% on jo tämä ero rikkaamman ja köyhimmän perheen välillä. Mut sitten meidän täytyy tehdä kysymys, että onko tässä tämä maailma muuttunut tänä aikana. Eli kun me otetaan huomioon tämmöisiä taustatekijöitä, kuten maahanmuuttajataustaa, vanhempien synnynmaata, ja mikä tärkeintä, tänne laitetaan peruskoulun arvosanat tänne. Sitten vakioidaan ne ja sitten verrataan näitä todennäköisyyksiä, niin huomataan, että rikkaimman ja köyhimmän perheen välinen ero ei juurikaan ole muuttunut tuosta 99 vuodesta lähtien. Eli kun katsottiin noita keltaisia palkkeja, niin
siihen voisi olla tämmöinen vaakasuoran viivan tuosta 99 vuodesta lähtien. Eli kun raakaa aineistoa katsoo, niin tulee tämmöinen vaikutelma, että erot on todella kasvaneet köyhimmän ja rikkaman perheen välillä tässä keskeyttämisessä, mutta se nimenomaan näyttäisi liittyvän näihin taustatekijöihin aika paljon. Ja sitten tästä, mitä seurautuu opintojen keskeyttämisestä. Kun otetaan huomioon lukuisat taustatekijät ja perhekiinteät vaikutukset, verrataan kaksoispareja, niin huomataan, että tällä opintojen keskeyttämisellä on negatiivinen vaikutus nuoriin. Eli kun katsotaan 7 vuotta opintojen aloittamisen jälkeen tilannetta, niin ammatillisen koulutuksen keskeyttäneet on noin 6-8% todennäköisemmin kokonaan työvoiman ja koulutuksen ulkopuolella. Katsotaan tuloja, he tienaa noin 30% vähemmän, mikä tekee noin 10% per opintovuosi, mikä on aika yhtenevä aikaisemman kirjallisuuden kanssa, mutta myös sitten huomataan se, että lukion keskeyttäneet pärjää huomattavasti huonommin. Ja mä en tähän loppuun nyt listannut mitään tämmöisiä ratkaisuehdotuksia, mutta ehkä tämä on tältä slaidilla voi päätellä ne ratkaisuehdotukset. Näyttää siltä, että koulutus toimii. Eli koulutuksella voidaan ehkäistä syrjäytymistä, koska koulutuksella on näin negatiivisia, koulutuksen kesken jättämisellä on näin negatiivisia vaikutuksia, niin päinvastoin se, että nuoret saa sen toisen asteen tutkinnon, niin sillä näyttää olevan hyvin positiivinen vaikutus nuorten elämään. Kiitos. Kiitos Hannu. Kysymyksiä Hannulle. Minä kysyn näistä ratkaisuehdotuksista. Nyt on tosiaan tullut useammassakin esityksessä selväksi se, että mikä on tosi kiinnostavaa, että todella se koulutus toimii ja moni eri alan tutkija sitä täällä korostaa. Kerro nyt vielä, että mitä vastaat, jos toimittaja kysyy sulta, että no mitä nyt tälle asialle pitää tehdä, ketä pitää tukea, jos kyseessä ei ole se, että tuloerot olisi jotenkin kasvussa ja se selittäisi sitä. Tuo kuvio, minkä näytin, niin se viittasi siihen suuntaan, että se ei nyt ratkaisu ole pelkästään varmaankaan siis se, että tuetaan pelkästään rahallisesti näitä toisen asteen opiskelijoita, vaan nyt kyse on tosissaan tästä pitemmästä opin polusta, mistä on ollut paljon puhetta. Että herää kysymys, että mitä kykyjä näillä nuorilla on, jotka keskeyttää, että tätä aineistoa kun katsoo, niin kyllähän nämä peruskouluarvosanat ovat hyvin alhaisia näillä keskeyttäjillä. Eli että koulumenestys on todella huonoa, että aikaisemmissa esityksissä tuli aika hyviä pointteja siitä, että mitä tällä voitaisiin tehdä. Suoraan sitten täytyy tosissaan tutkijana sanoa, että meidän tässä kaikkien varmaan tunnustaa se, että me tiedetään hyvin vähän tästä aiheesta. Eli että jos näin tutkijana käyttää tilastoaineistoja hyväksi ja vastaavaa, niin meillä on hyvin vähän tietoa nuorista, siis tämmöistä tilastoihin perustuvaa tietoa. Jotenkin Suomessa on jotenkin karsastettu sitä, että kerättäisiin kattavasti tietoja nuorista, niin siihen ehkä toivoisin, niin näin auttaisi ainakin tutkijan elämää hyvin paljon. Eli lisää tietoa eikä vain rahallista tukea, vaan jotain muuta. Lisää kysymyksiä Hannulle. Täällä oli Jounilla, anteeksi. Oikeastaan, että Hannu viimeistä kommenttia haluaisin vain tukea, että meillä on todella puutetta tämmöistä seuranta-aineistosta, jossa nähtäisiin, mitä tapahtuu eri vaiheissa, mitkä on ratkaisevia vaiheita ja kuinka pitkälle nämä vaikutukset ulottuu. Eli jos vertaa esimerkiksi Ruotsiin tai Kanadaan, jossa PISA-aineistojen puolelta on tehty hyvin pitkiä seurantoja, jotka vahvistaa näitä, mitä sanot, niin semmoisia me tarvittaisiin, koska myös meillä ikäluokkien sisällä tapahtuu eriytymistä monessa suhteessa. Jos meillä ei ole tietoa, mistä pitkit tästä tietoa, niin me ollaan aika tyhjän päällä sitten puuttumaan niihin asioihin. Se on aika sattumanvarasta. Täysin samaa mieltä. Että. Ja Eveliinalta kysymys. Joo, toit siis viestinä esiin, että koulutuksella on iso merkitys syrjäytymisen ehkäisemisessä. Ja miten tätä keskeyttämistä, toisen asteen ammatillisen koulutuksen keskeyttämistä mielestäsi voisi estää? Eli nyt viittasit vain lyhyesti näihin reformeihin ja nyt meillä on meneillään
reformiin, niin mitä neuvoja antaisit, että mitä tässä meneillään olevassa reformissa mistä pitää huolta? On aika yllättävää, että meillä tosissaan tätä ammatillista koulutusta on reformoitu monta kertaa yli ajan. Ja miten vähän me tiedetään näistä reformeista, että siis kuitenkin meillä on aika hyvin kattavia rekisteriaineistoja nuorista ja kuinka he suorittaa tutkintoja, mutta meillä ei ole sellaista hyvää empiiristä tutkimusta näistä reformeista vielä tehty. Ja tämä on vähän avoin kysymys, että mihin suuntaan nyt pitäisi tätä reformia viedä, koska me ei ole arvioitu näitä aikaisempiakaan. Tämä on nyt vähän työn alla tässä, että selvitän näitä reformeja ja voitaisiko niillä selittää tätä kehityskulkua. Aika huono vastaus. Ei ole valmiita vastauksia tähän kysymykseen. Voitte jatkaa keskustelua vielä kahvin ääressä tilaisuuden jälkeen ja tingata niitä vastauksia vielä Hannulta. Kiitos Hannu. Seuraavaksi puhutaan erityisopetuksesta. Erityisopetus on monelle lapselle ja nuorelle peruskoulussa tosi tärkeä tuki, mutta siinä vaiheessa kun tehdään niitä toisen asteen koulutusvalintoja ja sitten siirrytään opiskelemaan mahdollisesti sinne toiselle asteelle, niin ihan sellaista vastaavaa vahvaa tukea ei olekaan enää. Tästä meille kertoo lisää professori Markku Jahnukainen Helsingin yliopistosta. Ja hän on osa Taidot työhön -hanketta, joka tutkii sitä, millaista osaamista, millaisia taitoja tarvitaan tulevaisuuden työelämässä. Ole hyvä, Markku. Hannu jätti mulle nämä korjausehdotusten esittämisen, että näinhän nämä asiat etenee. Hyvää aamupäivää, hyvät ihmiset. Mä olen tosiaan Markku Jahnukainen ja tulen Helsingin yliopiston kasvatustieteellisestä tiedekunnasta. Mä käännän pikkasen aluksi kelloa taaksepäin ja tuon sitten sitä lähemmäs tänne tätä päivää. Nuorten syrjäytymisestä, koulutuksen keskeyttämisestä ja niin poispäin. Nimenomaan tämän syrjäytymisen kehyksen alla on puhuttu noin 25 vuotta. Mun oma gradu on vuodelta 1992 liittyen tähän samaan aihepiiriin. Ja samaisena vuonna väitteli Mikko Takala-niminen henkilö. Varmaan osa teistä muistaa Kouluallergia-nimisen väitöskirjan. Ja Mikko Takala lanseerasi oikeastaan ensimmäistä kertaa kasvatustieteellisessä kehyksessä tämän syrjäytymiskonseptin. Eli häntä voimme sitten kiittää ja syyttää aika pitkälle siitä, että sitä on alettu käyttää. Eli syrjäytymiskonsepti sinällään ei välttämättä ole niin kuin ihan kaikkein paras mahdollinen, koska se on kuitenkin tietyllä tapaa epämääräinen konsepti. Ja itse asiassa siinä mielessä mä mielelläni katsonkin pikkasen taaksepäin näissä asioissa, että ennen tätä niin kuin syrjäytymisen ehkäisyn buumia, me puhuttiin koulutusmaailmassakin enemmän koulupudokkaista ja juuri koulutuksen keskeyttämisestä ja tämän tyyppisestä aika lailla konkreettimmista asioista. Myös meillä erityisopetuksen maailmassa niin mielellään näkisin, että me puhuttaisiin pikemminkin oppimisvaikeuksista ja niihin vaikuttamista, koska niihin meillä on aika hyviäkin ja todettuja lääkkeitä, kuin sitten taas jostain epämääräisemmistä käsitteistä, jotka saattaa johtaa meidät koulutuksen parissa työtä tekevät ihmiset vähän kummalliseen hetteikköön. Mutta tosiaan, niin kuin tuossa edellisessä esityksessä tuli esiin, niin kuitenkin koulutuksella ja syrjäytymiskehityksellä on merkittävä yhteys keskenään. Ja tässä mielessä on tärkeää, että me panostetaan koulutuksen ja opetuksen maailmassa myös tämän asian hoitamiseen, mutta meidän omilla lääkkeillämme. Ja itse asiassa tuohon mulle esitettyyn kysymykseen, joka näkyy, ei näykään vielä, vaan nyt näkyy tuolla teille seinällä, niin sanoisinkin, että vahvasti kyllä. Eli erityisopetuksesta on korjaajaksi ja ennaltaehkäisijäksi, mutta ei toki yksin, vaan yhteistoimin muiden kanssa ja erityisesti tietysti tuon opinto-ohjauksen kanssa. Eli erityisopetuksen ja opinto-ohjauksen työpari-linkki on aivan keskeinen tässä työssä, sekä siellä perusopetuksen puolella että sitten tuolla toisella asteella. Ja tosiaan me voidaan sillä tavalla kohdentaa tätä asiaa tiettyyn
meidän sinällään mainion koulujärjestelmän vaiheeseen. Eli periaatteessa peruskoulun puolellahan meillä menee aika kivasti. Katsotaan PISA-tuloksia nyt sitten, vaikka ne on nyt vähän mennyt alaspäin ja muuta, mutta monella tapaa meillä edelleen on hyvä meininki sillä puolella ja nimenomaan se, että tämä kuuluisa keskihajonta osaamisen alueella Suomessa on äärimmäisen pientä, niin siitäkin voidaan itse asiassa pitkälle kiittää erityisopetuksen järjestelmää, vaikka sitä toki on aika vaikea osoittaa. Mutta että itse asiassa tähän lukuun ja näihin lukuihin, mitä tässä on esillä, liittyen tuon peruskoulun keskeyttämiseen, niin siihen kyllä ehdottomasti erityisopetuksella on äärimmäisen iso merkitys. Eli tämä on se meidän keinovalikoima, millä me pystytään pitämään kaikki meidän oppilaat mukana. Ja tässä kohtaa voi myös OAJille antaa terveisiä, että se erottaminen ei välttämättä ole ihan kauhean kiva keino tässä, että kyllä me pystytään positiivisemminkin keinoin pitämään meidän nuoria mukana tässä koulutuksessa. Eli perusopetuksen osalta tämä koulupudokkuus on kuitenkin varsin marginaalinen ilmiö, onneksi. Ja tavallaan silloin tämä katse kääntyykin siihen, että miten sieltä peruskoulusta päästään sitten eteenpäin. Ja tämä on hyvin kiinnostava ilmiö siinä mielessä, että tätähän on tutkittu aivan älyttömän paljon. Että jos tervetuloa mun työhuoneeseen tutustumaan, mulla on monta hyllymetrillistä siellä graduja ja muita tutkimuksia tästä osa-alueesta. Ja tätä on tutkittu myös todella pitkään, että ensimmäinen tämän alueen tutkimus, jonka mä tiedän, on vuodelta 1951. Legendaarinen suojelu- ja parantamiskasvatusopin professori Niilo Mäki teki silloin viehkon tutkimuksen entisten helsinkiläisten apukoululaisten myöhemmät elämänvaiheet. Erittäin hyvää aristokraattista kirjoitusta tästä aiheesta. Ja sen jälkeen niin kuin tämä asia on tunnistettu monissa eri yhteyksissä, ja tähän liittyviä pykäliä on aikaisemmin ollut muun muassa 50-lukuisessa kansakouluasetuksessa ja erinäköisessä apukouluasetuksessa ja niin poispäin. Ja sitä kautta mä kohta pääsen omiin kehittämisehdotuksiini. Mutta kyse nimenomaan on siitä, että jostain kummallisesta syystä me ollaan lähdetty kehittämään erinäköisiä muita vaihtoehtoja kuin peruskoulun ja tämän meidän formaalin koulujärjestelmän sisällä olevia toimintamalleja tämän koulutuksellisen syrjäytymisen ehkäisemiseksi. Mutta mä näytän tässä pari tutkimuksellista havaintoa siitä, miten nyt sitten voidaan ajatella, että tämä erityisopetus ja siihen liittyvät toimet liittyvät tähän ilmiöön. Eli kuten mä sanoin, että paljon on tutkimuksia tehty tästä osa-alueesta, mutta tässä on nyt yksi näitä ehkä uusimpia ja siinä mielessä tietysti hyvä tutkimus tuoda tähän, koska tässä on nyt sitten seurattu kolmea yhteisvalinnan kohorttia eteenpäin, eli siinä mielessä tässä puhutaan niin kuin isoista koko ikäluokkaan kuuluvista kohderyhmistä. Se mikä huono puoli tässä rekisteritutkimuksessa on se, että valitettavasti meillä on meidän tilastointijärjestelmästä kitketty sen tyyppisiä tilastointeja, että me ei pystytä seuraamaan erityisopetuksen perusteella sitä, että miten nämä nuoret etenee sitten tässä koulutusreitille. Tässä meni nyt sitten valtiovarainministeriö, joka tilaa näitä erilaisia tilastointeja, niin terveisiä, että muutakin voisi tilastoida kuin niitä valtion osuuksiin liittyviä kategorioita. Eli valitettavasti me pystytään seuraamaan rekistereistä ainoastaan yhteisvalinnan kautta tätä yksilöllistämiseen liittyvää muuttujaa ja sen mukaisesti katsoa näiden nuorten etenemistä. Eli tosiaan tuo ylin viiva, niin siinä on kyse näistä oppilaista, joita on siis se suuri joukko peruskoulusta eteenpäin siirtyvistä, jotka ovat opiskelleet yleisopetuksen oppimäärän mukaan. Ja sitten nuo muut ryhmät on sellaisia, että heillä on enemmän tai vähemmän yksilöllistetty sitä opetuksen tasoa. Eli toi ensimmäinen tuolta toiseksi ylin viiva, niin siinä on kyse siitä, että on yksi oppiaine todennäköisesti matematiikka, äidinkieli tai joku tämän tyyppinen oppimisvaikeuden vuoksi sitten yksilöllistetty, mutta useimmiten he opiskelevat siellä yleisopetuksen ryhmässä. Ja nämä muut sitten kategoriat on sen tyyppisiä, että aika usein sitten ollaan pienryhmäopetuksessa tai erityiskoulun opetuksessa mahdollisesti,
sitten opiskeltu. Ja tuo kaikkein alin, joka on niin kuin myös varsin pieni ryhmä, niin siellä puhutaan sitten vaikeimmin kehitysvammaisten oppilaiden siirtymisestä eteenpäin. Mutta huomaatte, että siis ero tuon yleisopetuksen oppimäärän mukaan etenevien ja sitten näiden erityisopetuksellisesti tulkittavien ryhmien välillä on varsin iso. Ja tämä sama asia toisella tapaa tulee sitten esille tässä seuraavassa samaan tutkimukseen perustettuvassa kuviossa, eli siellä näkyy tuo, että myös sitten tuo ammatilliseen ja lukion valikoituminen on selkeästi yhteydessä tähän oppimäärään, ja huomaatte sitten, että nämä oppilaat, joilla on yksilöllistetty, niin heillä myös tuo tutkintojen saavuttamisen taso on huomattavan paljon matalampi kuin sitten muilla ryhmillä. Ja mun ratkaisut sitten tähän liittyen on se, että kun puhuin tuosta historiasta, niin todellakin on näin, että meillä on aikaisemmin tätä asiaa huomioitu monella eri tapaa, ja kiinnostava seikka on se, että vielä vuoden 1983 peruskoululaissa meillä oli tällainen pykälä, joka määritteli, että meidän pitää erityistä huolta näistä entisistä erityisopetuksen oppilaista, mutta se poistettiin sitten tuohon vuoden 1998 perusopetuslakiin. Ja mun ensimmäinen ratkaisuehdotus onkin, että tämän kaltainen lakipykälä pitäisi saada uudestaan tuoda meidän lakiin, toki päivitettynä tähän aikaan soveltuvaksi. Ja tämä samainen pitää saada myös sinne ammatilliseen ja lukiolakiin. Eli toki tämä on sen tyyppistä toimintaa, että ei tapahdu pelkästään siellä peruskoulun puolella, vaan me tarvitaan se toinen aste mukaan tähän toimintaan. Se me tiedetään hyvin tutkimuksellisesti. Tämä siirtymäsuunnittelu on sen tyyppistä toimintaa, että siinä tarvitaan nämä molemmat puolet mukaan tähän. Muuten se ei toimi. Eli se vaatii sitä seurantaa. Ja mitä se sitten käytännössä tarkoittaa, eli tuon lakipykälän kautta me voidaan saada se velvoite kouluille oikeasti tehdä tätä duunia. Ja me tiedetään, että nämä koulut kyllä pystyy sitä tekemään, ja tälläkin hetkellä sitä tehdään tietyissä kouluissa, tietyissä kunnissa. Mutta se on sattumanvarasta, koska sille ei ole velvoitetta. Et meillä on hyviä käytäntöjä, niitä löytyy, ja meiltä löytyy hyviä niin kuin oppaita tämän toiminnan tekemiseen. Ihan viimeisin on Uudenmaan liiton tekemä opas, joka löytyy tuolta internetistä ihan vapaasti ladattavina, oikein hyviä käytännöllisiä vinkkejä kouluun. Eli käytännössä siis jokaisen peruskoulun tulee ottaa haaviinsa nämä kasiluokkalaiset, jotka tarvitsevat tätä siirtymäsuunnittelua ja ohjausta sitten tässä eteenpäin siirtymisessä. Ja siihen meillä on kyllä kouluissa ihan varmasti olemassa lääkkeitä. Tämä me osataan tehdä, jos me sille allokoidaan aikaa. Ja tämä on opinto-ohjaajien ja erityisopettajien yhteistyötehtävä. Et se ei ole pelkästään erityisopettajien, mutta se ei ole pelkästään ohjauksen tehtävä. Valitettavasti jostain syystä viimeisen 10 vuoden aikana tämä on aika pitkälle velvoitettu vaan tuonne opinto-ohjauksen puolelle. Ja se ei valitettavasti riitä, koska se caseload on tosi iso siellä opinto-ohjaajilla. Ja periaatteessa sitä olisi hyvä kyllä kohdentaa sitten uudella tapaa myös näihin, jotka erityisesti sitten tarvitsevat tuota tukea. Lisäksi vielä sitten opetushenkilöstöön liittyvä ehdotus. Eli jotta tämä toimisi mahdollisimman hyvin, niin erityisopettajien tulisi olla kokonaistyöajassa. Toki myös muut opettajat, mutta jos saataisiin nämä erityisopettajat ensin. Eli tämä ei ole semmoista duunia, mitä tehdään 8 ja kello 13 välillä, vaan jotta tämä sujuu sujuvasti tämä homma, niin siinä pitää käyttää sitten myös muitakin työaikoja hyväkseen. Eli tämä on semmoinen asia, mikä edistää sitä käytännön edistämistä. Ja tosiaan tuo opinto-ohjaajien työn kohdentaminen erityisesti tähän alueeseen, jota joskus kutsutaan erityisohjaukseksikin. En tiedä, kuinka hyvä termi se sitten on, mutta mun mielestä se kuulostaa kyllä ihan sujuvalta tässä yhteydessä. Ja vielä viimeisenä pointtina tuo lukionäkökulma. Että tänä päivänä, kun toiselle asteelle siirrytään, niin meidän järjestelmä on rakennettu sillä tavalla, että ajatellaan, että erityistä tukea tarvitsevat nuoret siirtyisivät automaattisesti amikseen, mutta näin ei todellakaan ole. Et meillä on lukiossakin todella paljon tänä päivänä sellaisia oppilaita. Osa heistä on sitten maahanmuuttajataustaisia, mutta osalla on sitten erilaisia oppimiseen ja ihan oppimistekniikoihin liittyviä vaikeuksia. Niin lukiossa on todella paljon sellaisia oppilaita, jotka tarvitsisivat tukea ja he eivät sitä saa. Eli lukiolaissahan ei tunneta lainkaan erityisopetusta, ja lukioissa on erityisopettajia mun käsityksen mukaan
koko maassa semmoinen 50-60 suurin piirtein. Täällä pääkaupunkiseudulla niitä on hiukan enemmän, mutta ei täälläkään joka oppilaitoksessa. Mutta kun lähdetään tuosta Kehä Kolmosen ulkopuolelle, niin aika harvassa ne siellä ovat. Eli toi lukioihin erityisopettajien saaminen olisi äärimmäisen tärkeä asia tässä yhteydessä. Kiitoksia. Kiitos Markku. Twitterissä huomautettiin tosiaan sen opinto-ohjaajan puolelta, että on iso shokki erityisopetusta tarvitsevalle, joka siirtyy toiselle asteelle. Et sitä tukea ei enää olekaan, kun peruskoulussa on toiminut vaikka tosi hyvin. Tämä on todella vahva koettu ongelma siellä. Kysymyksiä Markulle tässä edessä ensimmäinen. Joo, Eeva Kenttäkumpu Tikkurilan lukiosta opinto-ohjaaja. Meitä on 3/4 tässä paikalla. Ja meitä mietitytti toi, että mitä sä tarkoitat tuolla erityisohjauksella. Ja tilanne meillä on semmoinen, että meillä on erityisopettaja paikalla 2 päivää viikosta, mutta hänellä menee aika lukise. Ja opiskelijoita on vajaa 1200. No siis tämä erityisohjaus on sen tyyppinen käsite, jotka tietyt henkilöt ovat alkaneet käyttää Suomessa nimenomaan sen tyyppisestä toiminnasta, missä tavallaan se opinto-ohjaaja kohdentaa sitä toimintaa nimenomaan näiden erityistä tukea tarvitsevien oppilaiden asioiden hoitamiseen sen sijaan, että hoidetaan sitä isoa caseloadia ja enemmän hoidetaan ehkä sitä markkinointipäällikön tehtävää, mikä aika usein muun muassa tuolla ammatillisella puolella niin tulee sille opinto-ohjaajan tontille. Mutta se mun ymmärtääkseni ei ole ihan virallinen käsite, mutta Juhani Pirttiniemi siinä 2 pykälää toiseen suuntaan saattaa kertoa, mikä on erityisohjauksen virallinen asema tällä hetkellä. Sitä jonkun verran käytetään tässä yhteydessä. Mulle se näyttäytyy hyvänä terminä, mutta että joka tapauksessa siitä on kyse, että kohdennetaan sitä opinto-ohjaajan. Että jos ajatellaan, että se olisi vaikuttavaa, niin tavallaan se semmoinen, että ne, ketkä tietää, mihin mennään, niin ei niin nyt niin kauheasti tarvitse panostaa. Mutta sitten on se kourallinen porukka, että se olisi oikeasti vaikuttavaa, kun me kohdennettaisiin heihin näitä erityisiä toimia. Täältä kommentti edelliseen. No niin kuin pyydettiin, niin ei toi nimike varmaan se on vähän semmoinen, joka voidaan saada läpi. Ehkä sitä nyt lanseerattiin tässä ja se leviää sitten käyttöön, että kuitenkin periaatteena tämä tarve on ihan ilmeinen, että siitä olen samaa mieltä. Erityisohjaus käsitteenä lanseerattu täten täällä ja nyt. Sitten tässä eturivissä. Tuo lainsäädäntöpuoli on mielenkiintoinen sen takia, että meillähän on vanhuslaki, joka tuli sen takia, tämä vanhuspalvelulaki sen takia, että erityislainsäädäntö hajotti palvelut ja me tarvittiin tämmöinen yleinen lainsäädäntö. Niin olisiko meidän harkittava samanlaista lasten ja nuorten osalta, että kunnalla olisi velvollisuus seurata jokaista lasta 21-vuotiaaksi saakka lastensuojelulain jälkihuoltojen loppuun saakka. Ja jos lapsi tai nuori ei ole koulutuksessa eikä työllistynyt, niin silloin joka 3 kuukauden välein haastattelut samalla tavalla kuin työvoimapuolella tällä hetkellä on. Eli tavallaan kunnalle luotaisiin sellainen kokonaisuusvastuu, ja sitten siihen tulisi mukaan myöskin tämmöinen kunnalle velvollisuus ja oikeus ylläpitää jonkinlaista yleistä rekisteriä siitä, että minkälaisella tuen tarpeen tasolla nämä lapset ja nuoret ovat, jolle me saataisiin vähitellen esimerkiksi tiedettäisiin koko peruskouluajan, että onko lapsi yleisen erityisen tehostetun tuen piirissä ja joku ydintiedot muutkin olisi siellä olemassa. Eli me tarvittaisiin tämmöinen yleislainsäädäntö, jota sitten täsmennettäisiin erityislainsäädännöltä ja kunnan velvollisuus sinne 21 ikävuoteen saakka. Mitäs tykkäät? Kuulostaa mun mielestä oikein erinomaiselle, että siinä mielessä toihan nyt saattaa kuulostaa vähän byrokraattiselle, mutta kuitenkin sitten loppujen lopuksi, kun osa on aika helposti, niin sinne jää sitten kohteeksi nämä, jotka oikeasti tarvitsevat sitä seurantaa, ja ne tarvitsevat sen seurannan. Ja niin kuin totesit tuossa, niin tämähän liittyy myös lastensuojeluun sillä tavalla, että valitettavastihan meillä usein käy myös niin, että lastensuojelulaitoksista, kun 18-vuotiaan potkaistaan pois, niin se jälkihuoltovelvoite ei toteudu. Eli mun mielestä toi on äärimmäisen hyvä ajatus. Sitä kannattaisi kehitellä kyllä eteenpäin. Vielä kysymyksiä Markulle tästä edestä. Heippa, Eeva Ahte Helsingin nuorisoasiain keskuksesta. Sellaisen näkökulman haluaisin tuoda tähän ja kysyä, että miten näet nuorisotyön mahdollisuudet sitten tässä ohjauksessa, että kuitenkin he ovat henkilöitä, jotka sitten
niin kuin tässä puhuit kokonaistyöajasta ja näin, niin on mahdollista kohdata näitä nuoria myös muualla kuin koulussa ja saada sitten tavallaan elämän muuta puolta siihen. Joo, no ilman muuta. Tämähän on siis moniammatillista duunia kaiken kaikkiaan, että totta kai nuorisotyö ja sosiaalityö on mukana tässä, mutta mä haluan nyt, kun mä olen kuitenkin itse opetusalan ihminen, niin mä haluan katsoa sillä tavalla, että mitä me sillä puolella voidaan tehdä. Ja tässä tämä erityisopetuksen ja opinto-ohjauksen niin kuin dyadio on se, mikä pystyy yhdessä tekemään tosi paljon. Että heillä on tietysti se hyvä puoli, kun heillä on niin kuin nämä opetussuunnitelmaiset jutut ja muut hanskassa. Että tämä mun mielestä on ollut se yksi iso ongelma erinäköisissä näissä irrallisissa projekteissa, jolla tätä asiaa on pyritty paikkaamaan, että niissä ei ole ollut mitään selkeää opetussuunnitelmaa useinkaan. Että ne on pitkälle toteutunut, jos ne on toteutunut hyvin, niin ne on toteutunut sen takia, että siellä on ollut hyviä tyyppejä tekemässä sitä duunia. Mutta tavallaan se, että mä näen kuitenkin niin kuin tietyllä tapaa tämmöisen strukturoidun järjestelmän, missä on niin kuin selkeät tavoitteet, opetussuunnitelmat ja niin poispäin, niin se niin kuin johtaa paremmin sen kohtaisiin maaleihin, johon me halutaan sen toiminnan johtavan. Mutta totta kai tämä on tärkeä yhteistyökumppani tässä työssä ihan varmasti. Sitten vielä kommentti täältä. Joo, mä nyt haluaisin sitä korostaa, että nyt kun meillä tämä sote tulee ja kunnat joutuu miettimään tämän oman roolinsa uudeksi, niin tämän tyyppiset, mitä sä nostit tuossa viimeksi esille ja mitä Mattikin nosti, niin lainsäädännön, niin musta nämä pitäisi nyt tehdä. Nyt on se momentumi. Ja musta se lähtee siitä ajatuksesta, että jollakin pitää olla vastuu siitä lapsesta ja nuoresta, se 21 tai mikä tahansa, siis siitä kehittymisen ja oppimisen polusta. Me tällä hetkellä nämä vastuut jaetaan peruskouluun ja lukioammatilliseen koulutukseen ja tiedetään, että nämä siirtymät on niitä kaikista hankalimpia asioita. Sitten niin kuin Markkukin viittasi, yritetään auttaa tämmöisillä erillisohjelmilla, jotka toimii sen aikaa, kun se nuori on siinä ohjelmassa, mutta se idea siitä, että nuori palaa koulujärjestelmään, niin aika heikosti toteutuu. Eli tämä kertoo tästä siiloutumisesta. Ja silloin minusta lainsäädäntöä pitäisi tässä yhteydessä tarkastella niin, että miten se tukee sen nuoren kehitystä ja kasvua, riippumatta siitä, tuleeko se koulusta, tuleeko se nuorisotoimista, ja sillä tavalla niin kuin puskee siihen yhteistyöhön. Ja toinen näkökulma, että tässä on suuret riskit, että nämä nykyisetkin järjestelmät hajoaa, kun tietyt toiminnat menee sinne maakuntatasolle ja jotkut jää kuntatasolle. Ja jos tätä ei mietitä ja rautalangasta tehdä malleja, niin me voi käydä niin, että me ollaan huonommassa tilanteessa. Ja siinä mielessä nyt on se momentumi, jolloin nimenomaan tämä vastuukysymys pitäisi nostaa keskiöön. Eli tutkijat ja sitten käytännön ammattilaiset kentällä, nyt on aika vaikuttaa ja tehdä yhteistyötä. Lisää kysymyksiä Markulle, ehditään ottaa vielä yksi, jos sellaisia löytyy. Minä kiitän, pysymme nimittäin siinä tapauksessa aikataulussa. Kiitos Markku. Viimeiseksi me siirrytään erittäin rankkaan aiheeseen. Seksuaali- ja sukupuolivähemmistöjen kohtaama syrjintä voi olla todella räikeä, jopa fyysistä väkivaltaa. Miten tämä vaikuttaa siihen, että syrjäytyykö ihminen? Tästä meille tulee puhumaan dosentti Jukka Lehtonen Helsingin yliopistosta. Ja hän kuuluu We All -hankkeeseen, joka tutkii erityisesti tasa-arvoa työelämässä. Tervetuloa, Jukka. Kiitos. Ja aloitan tämän heti vastaamalla tähän kysymykseen, syrjäyttääkö seksuaalinen suuntautuminen nuoria. Sanoisin, että seksuaalinen suuntautuminen tai sukupuolen moninaisuus ei itsessään syrjäytä ketään. Kaikkihan me asetutaan osaksi sitä seksuaalisuuden ja sukupuolen moninaisuutta. Mutta koulutuksen ja työelämän käytännöt ja niihin liittyvät normit ja se sukupuolittuminen ja sukupuolittaminen, mikä niissä tapahtuu, niin luo joillekin lapsille ja nuorille epäoikeudenmukaisia asemia ja toisaalta tuottaa joillekin etuoikeutettuja asemia. Sukupuoli-identiteetti ja se ilmaisun sekä seksuaalisen suuntautumisen perusteella esiintyy edelleen syrjintää, henkistä ja fyysistä väkivaltaa ja muuta epäselvästä kohtelua oppilaitoksissa, peruskoulussa, työelämässä. Ja nämä
osaltansa heikentää seksuaali- ja sukupuolivähemmistöihin kuuluvien nuorten pärjäämistä koulussa ja myöskin pääsemistä työelämään. Tässä meidän hankkeessa hyödynnettiin tällaista kyselyaineistoa, yli 1800 ei-heteroseksuaalista ja transnuorta vastasi siihen. Heistä kertoi 20% eli viidesosa kokeneensa syrjintää, väkivaltaa tai epäasiallista kohtelua työelämässä. Koulutuksen puolella nämä luvut oli suurempia. Ei-heteroseksuaalista vastaajista 30% toi tällaisen esiin ja transvastaajista 40%. Eli varsin suuri osuus näistä vastaajista oli kokenut oman koulunsa tai työpaikan turvattomaksi. Ja nämä arvatenkin koulun ilmapiiri vaikuttaa siihen, että miten he kertoo ja ilmaisee omaa seksuaalista suuntautumistaan tai sukupuoli-identiteettiään siellä kouluympäristössä. Ja useille lapsille ja nuorille se ratkaisu on se, että salataan se, millainen ihminen olen. Toisaalta se, että koulukulttuuri odottaa tietynlaista käyttäytymistä pojilta ja tytöiltä tai sellaiseksi oletetuilta, niin heijastuu siihen, että miten se nuori tuntee kokevansa itsensä kuuluvan siihen osaksi sitä yhteisöä. Ja nämä kaikki vaikuttaa siihen, että koulutus saatetaan keskeyttää, saatetaan jättäytyä sieltä koulusta, varsinkin joiltain tunneilta pois tässä kyselyssä. Erityisesti liikuntatunnit oli sellaisia, joilta saatettiin jäädä pois. Osittain varmaan niiden sukupuolijaon takia. Ja se heijastui myös työelämän ulkopuolelle jäämiseen tässä kyselyssä. Tässä tuli esiin, että koulutus- ja uravalintoihin sukupuolen moninaisuuteen ja seksuaalisen suuntautumiseen liittyvillä asenteilla oli vaikutusta. Etenkin transnuoret kertoi, heistä 40% toi esiin, että sukupuolen moninaisuuteen liittyvät asenteet oli heijastunut heidän koulutusvalintoihinsa. Ei-heteroseksuaalisilla nuorilla tilanne oli vähän parempi, mutta heistäkin varsin monet ja erityisesti miesvastaajat heidän osaltaan niin toi tämän esiin, että seksuaalisuuntautumiseen liittyvät asenteet vaikutti heidän koulutus- ja uravalintoihin. Ja käytännössä tarkoitti sitä, että osa näistä ei-heteroseksuaalista nuorista miehistä, nämä olivat alle 30-vuotiaita siis, niin toi esiin, että he välttivät erityisesti tällaisia miesenemmistöisiä koulutusaloja ja ammatteja, koska ajatteli, että niissä todennäköisemmin kohtaa epäasiallista kohtelua ja syrjintää. Sitten tästä työelämään suuntautumisesta, niin tässä tuli esiin, että myös eroja ei-heteroseksuaalisten ja transvastaajien osalta siinä, että miten suhtautuu tulevaisuuden tilanteeseen, että onnistuuko löytämään hyvän työpaikan tulevaisuudessa. Ei-heteroseksuaalisilla vastaajilla niin selvä enemmistö odotti, että he löytää tällaisen hyvän työpaikan, ja ei-heteroseksuaaliset miehet oli asiasta varmempia kuin ei-heteroseksuaaliset naiset. Transvastaajien osalta tilanne ei ollut niin hyvä. Lähes puolet transfeminiinistä vastaajista, eli sellaisista transvastaajista, jotka on määritelty lapsena tai vauvana pojiksi, niin heistä 20% oli pessimistinen tulevaisuuden hyvän työpaikan löytämisen näkökulmasta. Ja osa heistä toikin avovastauksessa esiin sen, että he niin kuin ei aiokaan hakeutua työelämään lainkaan. Tai ei ainakaan hakeudu koulutukseen tai työelämään ennen kuin he on läpikäynyt sukupuolen korjausprosessin transsukupuolisina. Meidän yhteistyö sidosryhmän SETAn transtukipiste ja SETAn jäsenjärjestö Dreamwear Clubin, TRASEKin ja tasa-arvovaltuutetun yhteisen kyselyn perusteella, se julkaistiin viime syksynä, se oli tarkoitettu sukupuolivähemmistölle, nimenomaan työelämäkokemuksista, niin siinä näistä transvastaajista viides osa toi esiin, että he on työttömänä, eli varsin iso
joukko. Mitä sitten voitaisiin tehdä asioiden parantamiseksi? Oppilaitosten ja työpaikkojen käytäntöjä tulee kehittää turvallisiksi oppilaan tai työntekijän sukupuolesta ja seksuaalisuudesta riippumatta. Ja nämä oikeudenmukaiset ja turvalliset olosuhteet edistäisi sitä, että voisi keskittyä siihen varsinaiseen tehtävään, mikä siellä koulutuksessa on ja työpaikalla, eli työhön ja opiskeluun. Ne ehkäisisi myös vuorovaikutus- ja itsetunto-ongelmia, kiusaamista, häirintää ja normapainetta olla joku muu kuin on. Näissä palveluissa, tuki- ja ohjauspalveluissa, terveyspalveluissa tulisi ottaa huomioon seksuaalisuuden ja sukupuolen moninaisuus ja niihin liittyvät haasteet ja aktiivisesti purkaa heteronormatiivisia käytäntöjä, jotka edelleen on varsin tyypillisiä. Ja sukupuolivähemmistöjen pääsyä oikea-aikaisesti sukupuolen korjausprosessiin tulisi helpottaa. Ja tämä tarkoittaisi sitä, että tämä nykyinen laki sukupuolen vahvistamista pitäisi muuttaa ihmisoikeuksia ja itsemääräämisoikeutta kunnioittavaksi. Näin on esimerkiksi Norjassa tehty. Siellä nuoret voi jo saada sellaista hormonihoitoa, joka ehkäisee sen, että heille kehittyy näitä murrosien sukupuolityypillisiä piirteitä, joita he ei niin kuin halua. Ja sitä kautta heidän on sitten helpompi elää siinä omaksi kokemassaan sukupuolessa jo siellä koulussa ja oppilaitos aikana ja työelämää aloittaessa, kun Suomessa tämä sukupuolen korjausprosessin käynnistyminen mahdollistaa vasta 18-vuotiaan. Sitten toinen keino on noudattaa lakia yhdenvertaisuus- ja tasa-arvolain säädännön osalta. Sitähän monetkaan oppilaitokset ja työpaikat eivät tällä hetkellä noudata tai ainakaan toteuta sitä sillä tavalla kuin pitäisi. Ja olisi myös hyödyllistä, että näissä tasa-arvo- ja yhdenvertaisuussuunnittelun yhteydessä, jota edellytetään siis peruskoululta ja toisen ja korkea-asteen oppilaitoksilta ja yli 30 hengen työpaikoilta, niin että niissä käsiteltäisiin myös seksuaalisen suuntautumiseen ja sukupuolen moninaisuuteen liittyviä teemoja. Eli kehitettäisiin aktiivisesti sellaisia keinoja, joilla saataisiin muutettua niitä käytäntöjä tasa-arvoisemmiksi ja yhdenvertaisemmiksi. Ja tämä olisi myös oppilaitosten ja peruskoulujen näkökulmasta erittäin. Nythän usein, jos oppilaitokset on tehnyt tämän, niin siellä saattaa olla, että pari opiskelijaa jostain oppilaskunnasta osallistuisi johonkin työryhmään, joka laatii yhdessä opettajien kanssa paperin. Että jos kaikki opiskelijat, koululaiset osallistuisi tähän prosessiin, niin siinä voisi aktiivisesti myös harjoitella sitä, mitä laki edellyttää. Eli että kouluissa pitää edistää tasa-arvoa ja yhdenvertaisuutta. Ja se myös edistäisi varmaan heidän niin kuin kykyään lisätä osallisuuden tunnetta ja myöskin sitten työelämässä lisätä sitä yhdenvertaisuutta. Ja me esitetäänkin, että näistä suunnitelmista koottaisiin tällainen tietokanta, josta kaikki kuluttajat ja työnhakijat ja opiskelupaikkoihin hakijat voisivat käydä tsekkaamassa, että minkälainen se tasa-arvo- ja yhdenvertaisuuden tilanne on oppilaitoksissa ja työpaikoilla ja sitä kautta myös hyvät ideat leviäisi käytäntöön. Sitten vielä lopuksi mä haluaisin nostaa esiin, että vaikka mä oon tässä käsitellyt tätä nimenomaan seksuaali- ja sukupuolivähemmistön näkökulmasta, niin tämähän hyödyttäisi nämä uudistukset kaikkia ihmisiä kouluissa ja työpaikoilla, lisäisi kaikkien hyvinvointia ja tasa-arvoa. Ja sitten mä haluan vielä yhden kommentin liittyen osittain tämän päivän esityksiinkin. Kun me puhutaan neet-nuorista tai pitkäaikaistyöttömistä miehistä, niin erityisesti neet-nuorista, jotka täällä on ollut esillä, työelämän koulutuksen ulkopuolella olevista nuorista, niin usein korostuu tämä huoli pojista ja unohtuu se, että taisi olla 16% naisista, nuorista naisista tai sellaisista oletetuista, jotka on myös näitä neet-nuoria. Kannattaisi ehkä kiinnittää huomiota myös tyttöihin ja naisiin, kun pyritään tätä huono-osaisuutta vähentää. Ja toisaalta sitten taas näiden miestenkin osalta, niin olisi hyvä, tai nuorten miesten poikien osalta olisi hyvä muistaa, että ensinnäkään kaikki heistä näissä tilastoissa eivät ole poikia tai miehiä. Osa heistä on naisia, osa on muun sukupuolisia, sukupuolettomia, intersukupuolisia, transvestiitteja. Eli että tämä meidän koko tapa keskustella ja tutkia näitä asioita niin tuottaa myös tätä sukupuolijakoa, joka välttämättä sitten ei ole kauhean tosi asiallista edes. Sitten olisi hyvä muistaa, että siellä on ei-heteroseksuaalisia nuoria,
maahanmuuttajataustaisia, vammaisia, mielenterveysongelmaisia ja niin poispäin. Et se on hyvin niin kuin kirjava joukko aina nämä meidän kohteena olevat nuoret miehet, joista me ollaan kovin huolissaan. Ja jos me halutaan oikeasti vähentää heidän määräänsä Suomessa, niin sitten pitäisi kiinnittää kaikkiin näihin erontekoihin ja niiden risteämiin. Kiitos. Kiitos Jukka. Kysymyksiä Jukalle. Mun täytyy nopeasti kysyä tosi käytännön kysymys. Mainitsit myös semmoisen hyvien käytäntöjen tietokannan, koska just tämä moninaisuuden huomioiminen on varmaan sellaista, että pyörä ei tarvitsisi aina keksiä uudestaan, vaan parempi tiedonjako ammattilaisten kesken olisi tosi hyvä juttu. Kuka voisi tällaista tietokantaa ylläpitää? Missä se fiksuimmin sijaitsee? Yhdenvertaisuus- ja tasa-arvolainsäädäntöhän ei sitä nyt tällä hetkellä valitettavasti edellytä, että viranomaiset seuraisivat, miten tämä tosiasiassa toteutuu tämä velvoitteen noudattaminen oppilaitoksissa ja työpaikoilla, mutta varmaan se voitaisiin niin ministerien välillä, tässähän on monen ministerien alueella oppilaitokset, opetuskulttuuriministeriön, TEM, STM, muut tahot voisivat olla aktiivisesti niin kuin toteuttamassa tätä tietokantaa ja myöskin sit se mahdollistaisi sen, että niin kuin positiivista näkökulmasta todellakin, että niitä hyviä käytäntöjä pystyisi levittämään, parhaita ratkaisuja palkita, asiakkaat, työntekijät, opiskelijat saisi tietoa siitä, miten, mikä se on se tilanne ja taso ja mihin kannattaa hakeutua. Se lisäisi myös niin kuin kansalaisten niin kuin mahdollisuuksia ja osallisuutta sitä kautta. Twitterissä nostettiin myös esiin kysymys, joka oikeastaan kaikille tänään puhuneille, mutta itse asiassa sopii myös Jukalle oikein hyvin. Miten näet näiden meidän ympäri Suomea perustettujen ohjaamopalvelupisteiden roolin syrjäytymisen ehkäisemisessä? Nehän on siis tällaisia matalan kynnyksen monta palvelua saman katon alle yhdistäviä pisteitä. No, en ole siihen tutustunut niin kuin tutkimukseen omien teemojen näkökulmasta, eten pysty sitä niin kuin suoranaisesti arvioimaan, mutta ylipäänsä näistä, kun mietitään niin kuin esimerkiksi nuorille suunnattuja palveluja, niin niissäkin helposti saattaa olla sellainen vähän yksikantainen näkökulma, että mielletään esimerkiksi niin kuin sukupuoli aika kaksijakoisesti ja oletetaan, että kaikki ne pojaksi oletetut haluaa samaa asiaa tai heille toimii samat menetelmät ja kuviot ja se ei todellakaan pidä paikkaansa. Siellä seinän vieressä kysymys, kommentti Jukalle. Kiitos edelleen Anssi Pirttijärvi ja lapsiasiavaltuutetun toimisto. Tässä aikaisemmin puhuttiin tästä lapsiin liittyvästä tiedosta ja vähän se tiedon puutteesta, niin yksihän tämän HLBTI-asioissa on tämä tiedon puute, eli että monet tiedot perustuu tähän erillistutkimukseen. Meillä on lapsiasiavaltuutetun toimistolla HLBTI-työryhmä, jossa on pohdittu muun muassa sitä, että olisi hyvä, että kouluterveyskyselyssä olisi taustamuuttujana esimerkiksi seksuaalinen suuntautuminen. Nyt mä ymmärsin, että tänä vuonna se kouluterveyskyselyssä olisi, onko täällä ketään, joka... Aikaisemmassa kouluterveyskyselyssä on jo siitä seksuaalista suuntautumista kysetty yhden siihen varsinaisesti taustamuuttujana, mutta yhden toisen kysymyksen yhteydessä ja siellä sitä ei mun käsittääkseni vielä analysoitu tai siitä ei ole julkaistu mitään. Nyt tähän uuteen seuraavaan on myös sukupuolen moninaisuus otettu aikaisempaa paremmin huomioon. Et siinä on mun mielestä hyvä malliesimerkki siitä, että myös näissä niin kun, ministeriöiden ja julkisen sektorin rahoittamissa tutkimushankkeissa niin voidaan ottaa kyllä tämä seksuaalisuuden ja sukupuolen moninaisuus huomioon eikä jämähtää tähän kaksijakoiseen sukupuolimalliin. Joo, hyvä kuulla, että ollaan menossa eteenpäin. Kiitos. Sitten tässä keskellä siellä laidassa. Keskellä laidassa kuulostaa omituiselta, mutta olkaa hyvä. Keskellä laidassa. Eeva Anttila Taideyliopistosta ja Artsicul-tutkimushankkeesta. Tämä on ehkä kommentti. Voi olla, että se kirvoittaa jotain. Ajattelen tuota termiä sukupuolen ilmaisu. Se on hieno termi ja tärkeä tämä sana ilmaisu siinä ja liittää tällaiseen itseilmaisuun ja myöskin taidekasvatukseen sitä kautta. Ja
meillä on taidekasvatuksen piirissä aika paljon käsitelty sitä, että miten sukupuoli-identiteetin ilmaisua voi harjoitella tai kokeilla myös vaan ikään kuin turvallisesti taidekasvatuksen parissa, jolloin se voi ikään kuin laajentaa sitä omaa identiteetin rakentamista kehollisen tai muun ilmaisullisen toiminnan kautta. Siitä ehkä voisin mielellään kuulla jonkun ajatuksen sinulta. Joo, sukupuolen ilmaisu koulukontekstissa lasten ja nuorten toiminnan parissa, voisin ajatella hyvin. En ole sitä tutkinut, enkä nähnyt siitä myöskään sellaista tutkimusta, joka olisi niin kuin esimerkiksi Suomessa tai edes Pohjoismaissa, kuinka laajasti sitä on analysoitu, mutta että varmaan kaikille ihmisille olisi hyödyllistä eläytyä erilaisiin sukupuoliin ja myös kyseenalaistaa vähän omaa sukupuolta ja haastaa ainakin siihen liittyviä käytäntöjä. Että uskoisin, että iästä riippumatta niin kaikki voisi hyötyä siitä, että ei ajattelisi, että minun täytyy toimia näin pelkästään sukupuoleni takia tai olla ilmaisematta tunteitani tai osallistua tietynlaiseen vuorovaikutukseen pelkästään sukupuoleni takia, vaan että kenties sitä voisi pohtia itse kukin. Mutta varmaan se olisi hyödyllistä kouluissa ja varhaiskasvatuksessa myöskin. Tässä vaiheessa mä pyytäisin vielä kaikkia tämän seminaarin puhujia nousemaan ylös. Meidän 7 hienoa asiantuntijaa. Nyt näette, keitä he ovat. Ja voitte kiskaista heitä hihasta tässä vielä ehkä, jos he eivät ihan heti karkaa. Seuraavaksi syrjäytymisen ehkäisemisen mestarikurssi kokoontuu taas ensi tiistaina täällä Kelassa, sama paikka, sama aika, 9-11. Silloin aiheena on syrjäytymisen ehkäiseminen työelämässä. Ja silloin julkaistaan myös infopaketin 3. osa. Mutta nyt kiitos kaikille ja aplodit meidän puhujille.